Tervetuloa kuuntelemaan Webmaster-podcastia, monikanavaista keskustelua verkosta ja sen liepeiltä, kaikesta hyvin hoidettuun kauniiseen ja toimivaan verkkoon liittyvästä. Mun nimi on Petteri Laamo ja mä oon Redanbluella vanhempi suunnittelija ja asiakkuusvastaava. Ja niille kuuntelijoille, jotka ei tiedä Redanblueta, niin kyseessähän on maailmanluokan WordPress-verkkopalveluiden ohjelmistotalo, jonka missio on tuottaa kestävää kasvua sekä yrityksille että ihmisille. Ja mä oon Samuli Lindberg ja mä oon johtavana suunnittelijana meillä Redanbluella ja omalta osaltani luomasta tätä kestävää kasvua yrityksille ja ihmisille. Ja tosi kiva olla sunkaan, Petteri, täällä keskustelemassa. Tänäänhän me ollaan vaan kahdestaan studiossa. No niinpä, että meidän vieras on ollut ja mennyt ja ollaan pari viikkoa sitten nauhoitettu tämä lähetys ja nyt tässä ollaan tämmöisessä niin kuin ennakkokeskustelussa sitten, jossa vähän niin kuin kerrataan tuossa, että mitä siitä tuli kaikkea puhuttua ja mitä te voitte odottaa kuuntelijoina tältä lähetykseltä. Haluatko kertoa, mitä tarkoittaa Webmaster? Just näin. Se on aika tommonen laaja käsite tai jossain määrin unholaan painunut käsite. Itse mä miellän, että se linkittyy paljon sinne verkkosivujen alkuaikaan. Silloin kun verkkosivujen tekeminen oli jotenkin ihmeellistä ja myyttistä ja vain harvojen näpeissä ja silloin puhuttiin tällaisista kuin webmastereista ja webmasterit toimi aika useasti jonkun nimimerkin takana vielä. Ja tämä itse tekeminenhän ei ole mihinkään unholaan painunut, päinvastoin. Verkkosivuja ja palveluita kehitetään jatkuvasti. Tälläkin hetkellä tuolla jossain varmasti julkaistaan verkkopalvelu, mutta webmastereista ei niinkään puhuta. Mutta me halutaan omalta osaltamme nostaa tätä termiä ja ajatusta takaisin keskusteluun. Niin tämmöinen vähän niin kuin tämmöinen yksinäinen tilanhoitaja, joka on vastannut sitten tämän verkkopalvelun, ehkä jopa suunnittelusta, koodauksesta ja ylläpidosta koko hommasta. Että sehän voi olla, että on ollut tämmöisiä niin kuin monitoimihenkilöitä sitten, jotka on niin kuin vastannut siitä koko toiminnasta. Mutta sitten tietysti kun vuodet on vierinyt, niin se on varmaan jakautunut sitten enemmän, että on tullut kehittäjät, jotka kehittää ja suunnittelijat, jotka suunnittelee ja ylläpitäjät, jotka ylläpitää, mutta silloin kun kaikki lähti liikkeelle, niin silloin nämä webmasterit oli varmaan niitä, ketkä sitten niin kuin masteroi niitä webbejä. Just näin, hyvin sanottu. Ja nyt kuultavassa jaksossa niin meidän vieras Julius, jos se voi tässä jo tiisata, niin tulee pudottamaan yhdet shoutoutit ja itsekin on pakko tässä yksi nimi pudottaa tämän webmaster-termin ääreltä, että Mikael, jos olet siellä kuulolla, niin shoutoutit, että sun kanssa me ollaan vuosia tätä termiä fiilistelty ja nyt mä ajattelin, että tässä pyyhitään pölyttästi. Hienoa, kerro vähän lisää päivän vieraasta. Joo, tosiaan, niin kuin tuossa tuli tiisattua, niin meidän haastattelussa tai meidän kanssa keskustelemassa on Julius ja Julius Haukkasalo tarkemmin, yksi Evermade-digitoimiston perustajista. Nykyisellään hän tuolla jossain varmaan tälläkin hetkellä Hyvinkään perukoilla veistelee puulusikoita ja kaitsii lapsia, mutta ennen tuonne Hyvinkäälle päätymistä, niin hän toimi aika pitkään täällä digitoimistoarjessa toimarina ja sitä ennen suunnittelijana ja sen myötä niin aika paljon näkemystä tämän asian tiimoilta. Niin ja Julius oli kasvattamassa yrityksestä kumminkin 0-70 työntekijää vähän reilu, kunnes sitten yrityskauppojen jälkeen ja siitä jonkun aikaa niin jäi sitten niin kuin pois yrityksestä ja on ollut nyt tammikuusta asti sitten siellä puulusikkahommissa ja mutta on seurannut aitiopaikalta tämmöistä niin kuin kumminkin digitoimiston kasvua ja palvellut monenlaisia asiakkaita vuosien varrella ja ajateltiin, että hänellä voisi olla hyviä näkemyksiä myös tästä, mihin maailman menossa ja tänään jos miettii, että mitä voitte odottaa kuulevanne, niin keskusteluhan käydään pitkälle verkkopalveluihin liittyen, yrittämiseen liittyen, johtamiseen liittyen, mutta ehkä se liima, mikä kaiken pitää yhdessä ja mihin selvästi Julius oli kiinnostunut ja tutkinut tässä tämän vuoden aikana, niin tekoäly, jonka sitten niin kuin yhteiskunnallisia vaikutuksia ja muita vaikutuksia sitten pohditaan ja mistä keskustellaan tässä tulevan 1,5 tunnin aikana. Just näin. Tosi hyvin summattu. Ei mulla ole tuohon ihan hirveästi lisättävää muuta kuin, että laittakaa kahvit tippumaan ja podcast tulille.
Hyvää matkaa. Lähdetään kuuntelemaan. Kuka mä oon? Tuo on hyvä kysymys. Sitä mä oon miettinyt sen jälkeen, kun irtauduin tuosta perustamastani firmasta tuossa tammikuussa. Nyt on ollut aika paljon tekoälyyn liittyviä asioita tietysti omalla pöydällä. Mä tipahdin vähän syvään päähän siinä hommassa. Tekoäly on ollut tässä nyt omalla työpöydällä sen lastenhoidon lisäksi, mitä tässä niinku sapattivapaalla ihmiset tekee. Mä oon niin erittäin mielenkiinnolla seurannut, että mihin se meitä vie ja mihin se tätä webbiä vie, mitä itse on niin tehnyt tässä 13 vuotta. Se on hyvin, hyvin mielenkiintoisessa asemassa tällä hetkellä. Mulla tulee tekoälystä mieleen. Mä joskus tässä itse keksin tämmöisen ajatuksen, tai todennäköisesti minä en sitä itse keksinyt, mutta se jostain mulle pilkahti tämmöinen, että mikä on tekoälyn vastakohta, että se on aito tunne. Ja sä oot Julius puhunut sun uran aikana paljon niin kuin tunteiden näyttämisestä ja tämmöisestä läsnäolosta ja itsereflektiosta ja miten nämä niin kuin toimii johtamisessa ja yrityskulttuurissa, niin miten sä näet, että miten tekoäly toimii tässä kontekstissa? No siis mulla on niin kuin tekoälyn näkökulmasta, toi on mielestäni tosi hyvin sanottu ja en ole itse asiassa aikaisemmin kelannut että tekoälyn vastakohta on aito tunne. Se on mielestäni tosi hyvin sanottu ja siis itsestäänselvyys kai se tälleen jälkikäteen mietittynä on, mutta mulla on niin kuin tähän ehkä, mulla on tekoälyyn liittyen on niin kuin utopistisia ja sitten on dystoppisia näkemyksiä ja ehkä yksi niistä asioista, mitä mä ajattelen niin kuin siellä toiveikkaassa päässä on itse asiassa se, että jos me voitaisiin ulkoistaa paljon semmoisesta niin kuin meidän ihmisten, meidän työelämään tai muuhun elämään tuomasta hömpästä ja tauhkasta itse asiassa sille tekoälylle, niin olisiko meillä jopa itse asiassa tilaa enemmän sille aidolle tunteelle. Se on semmoinen niin kuin mun utopia-näkemys, että me voitaisiin tehostaa asioita, joista me ollaan nyt viime vuosina tai vuosikymmeninä juonnettu paljon meidän merkityksestä. Voitaisiko me ulkoistaa sitä tekoälylle ja keskittyä sellaisiin asioihin, mihin meidän yhteiskunta ei ole itse asiassa pystynyt panostaa tarpeeksi viime aikoina. Mennään vähän kauas tuosta itse webistä, mutta jos miettii vaikka sairaanhoitoa tai vanhustenhoitoa tai lastenhoitoa tai mitä kaikkea, niin ne on sellaisia asioita, mihin meillä ei ole riittänyt resursseja viime aikoina. Niin siellä on kuitenkin sellaista ihmiskohtaamista, mikä on asia, jota tekoäly ei tule ikinä korvaamaan. Niin tossa on mulla semmoinen niin kuin tietyllä tavalla tohon teemaan liittyen niin semmoinen tietty utopia-haave, että me osataan niin kuin käyttää aikaa tärkeimpiin juttuihin ja niiden ihmisten kohtaamiseen, jos meillä ei mene niin paljon aikaa siihen ylimääräiseen tauhkaan. Niin, että sä et ottaisi tekoälyä mukaan siihen itsereflektioon tai niin kuin tällaiseen tunnetyöhön. No itse asiassa mä käytän sitä itse aika paljon sellaiseen. Mä kävin aikaisemmin tässä samassa rakennuksessa semmoisella laavulla, joka oli on tämmöinen psykologisen valmennuksen firma, joka tarjoaa tällaisia henkilökohtaisia valmennuksia. Nyt kun lakkasin siellä käymästä, niin kyllä mä oon vähän korvannut sitä samaa hommaa tekoälytyökaluilla. Et on kouluttanut itselleni semmoisen tekoäly personal aivotrainerin, joka mä voin oksentaa sinne mun ajatuksia, ehkä mä saan sieltä pikkasen sellaista haastetta. Mutta eihän se sellaista todellista ihmiskohtaamista niin kuin korvaa. Mutta kyllä mä uskon, että siitä on myös tosi moneen ja mä toivon, että myös tällaisiin asioihin, mihin me ehkä ajatellaan, että ihminen olisi tosi hyvä, niin esimerkiksi tuommoisten joidenkin asioiden oman pään sisällä olevien juttujen pallottelu, niin siinä kuitenkin ihmiskohtaamisessa on sitten se joku toinen tyyppi, ja siinä tulee aina se kysymys, että mitä kaikkea mä haluan jakaa tälle ihmiselle. Niin tekoälyn kanssa niin voi aika vapaasti antaa palaa, ehkä sitten siellä jossakin hidden chatissa tai secret chatissa voi kertoa ne todelliset ajatuksensa, mutta et kyllä siinä on semmosiakin hyviä puolia, mutta kyllä mä uskon, että ihmiskohtaaminen on kuitenkin sit tosi monessa hommassa se the thing, mistä me halutaan kyllä pitää kiinni. Just niin. Ja siihen dystopia-versioon me ei haluta nyt mennä edes. Ei ainakaan vielä. Ei mennä ainakaan vielä, mutta kyllä mä luulen, että me tullaan kohtaamaan, niin kuin mä veikkaan, että tämänkin keskustelun aikana tullaan käymään läpi paljon sellaisia asioita, mitkä tulee muuttumaan. Ja mä luulen, että me mennään niin kuin
vähän silleen, niin kuin monta asiaa opitaan vähän silleen kantapään kautta, niin mä luulen, että me joudutaan vähän kantapään kautta oppia niin kuin tekoälyn ympärilläkin asioita. Joo, tuosta on paljon ollut juttua, että ihmiskunta vähän tekee silleen, että ensin keksii jonkun asbestin tai tupakan ja sitten tutkii asioita vähän myöhemmin. Ja tämän tekoälyn osalta musta tuntuu, että jopa nämä tahot, jotka kehittää näitä tekoälyjä, niin se kehitys on ihan hullun nopeata. Ja tuntuu, että esimerkiksi nämä niin kuin tämmöiset just puheen tunnistusalgoritmit ja tämmöiset niin kuin on kehittynyt tässä niin kuin ihan tämän syksyn aikana suurin piirtein. Ja miten sä itse niin kuin oot pysynyt kärryillä tuosta tekoälykehityksestä, tai silleen, että kun sä sanoit, että sä oot vähän hypännyt syvää päähän, niin mitä se käytännössä tarkoittaa? Se kuvainnollisesti siinä tapahtui silleen, että se Morpheus tuli mun eteen ja se tarjosi silleen tyhjää kättä tai sitten kourallista niitä punaisia tabuja ja sitten mä nielasin väärään kurkkuun sen kourallisen. Mutta ehkä mun semmonen, missä mun omat silmät aukes, oli alkuvuonna sain käsiini pari sellaista no-code-työkalua, mitä mä en ollut oikeastaan hirveästi aikaisemmin tutkaillut. Ja niin kuin tuossa tuli mainittua, mä oon yrittäjä, mutta tällä hetkellä mä oon yrittäjä ilman yritystä. Eli ton edellisen firmani Evermadein, niin me myytiin se pari vuotta sitten ja mä jäin pois siitä tammikuussa. Se on auttanut siinä, että miten pysyy perillä, niin kun ei ole päivätyötä, niin ehtii vähän paremmin pysyä perillä. Mutta mä rupesin erilaisia no-code-työkaluja räpläämään tuossa alkuvuonna vähän tarkemmin ja mä huomasin, käytin Replittiä, itse asiassa oli varmaan Replit, jonka kohdalla mulla niinku itellä tapahtui se aha-elämys, että mä pystyin noin 3 päivässä tekemään jotain sellaista, mikä olisi vaatinut mun päässä aikaisemmin noin 80 000 euron budjetin ja useamman kuukauden. Ja sitten se laatutaso, ainakin frontendin ja designin näkökulmasta oli sillä luokalla, että mä tiedän, että mun olisi pitänyt tiettyihin juttuihin ehkä handpikkaa jopa sitä tiimiä, joka olisi lähtenyt sitä tekemään, että mä olisin tietyissä detskuissa päässyt sille tasolle. Ehkä se backerikoodi ja muu on sitten vielä snadi black box, mutta toi on ollut niinku itselle semmoinen tosi silmiä avaava kokemus, että hetkinen, että jos 3 päivässä tämmöinen niinku aikaisemmin kuitenkin teknisesti semihönttityyppi, joka on tehnyt ehkä niinku kooditasolla 1 tai 2 nettisivua elämässään silleen WordPressin päälle alusta loppuun ja muuten vaan niinku ehkä kattonut, kun muut tekee tai tehnyt design-puolta ja näin edespäin, niin että jos mä pystyn siihen, niin itse asiassa tosi moni muukin pystyy siihen ja sit rupesin miettimään, että mitähän tämä niinku tarkoittaa tälle alalle tai sitten niinku laajemmin yhteiskunnassa. Ja nyt sitten on sen jälkeen tutkinut aika paljon erilaisia alustoja, räplännyt vähän siellä täällä erilaisia uusia yritysaihioita. Siellä on varmaan silleen sanotaan 10-15 erilaista ideaa, mitä on sitten tuossa pyörinyt ja samaan aikaan pystynyt tehdä sellaisia asioita, mitä mä en olisi aikaisemmin ajatellut, että mä lähtisin edes toteuttaa. Eli vaikka niin kuin omille lapsille toteutin semmoisen niin kuin luku- ja kirjoituspelin, millä meidän 3-vuotias oppi kirjoittaa meidän perheen kaikkien nimet ja osaa kirjoittaa omena ja kissa ja kettu ja koira ja mitä kaikkia muita. Siis silleen 3-vuotiaana. Muut lapset meillä on oppinut kirjoittaa 6-7-v:nä. Niin se oli jotenkin tosi pysäyttävää, kun rupesi miettimään, että mitä kaikkia mahdollisuuksia voikin tulla tätä niin kuin tekoälyn myötä. Mä uskon, että me eletään tosi mielenkiintoisia aikoja. Ja sitten samaan aikaan, kun tämä kehitys on niin hurjaa, niin mä luulen, että niin kuin jokaisella on tällä hetkellä jotenkin semmoinen FOMO. Varmaan niin kuin Sam Altmanillakin on silleen FOMO, että joku muu on nyt niin kuin, tiedätkö, häntä ja heitä edellä. Että se niin kuin täysin keihäänkärki firman vetäjänä ja jonkun triljoonien dollareiden rahoituksellakin on varmaan FOMO käynnissä, niin toi on varmaan niin tosi tunnistettava kokemus. Miten mä oon huomannut, että kun LinkedInia seuraa, niin siellä on paljon tämmöisiä niin kuin esiomaksujia, jotka on ottanut ja hypännyt sinne syväpäähän ja syönyt sen kourallisen niitä punaisia pillereitä. Ja sitten osa totta kai niin kuin pelottaa, ne näkee ehkä sen dystopia-puolen, plus että siihen liittyy paljon, ehkä kerran kokeillut jotain ChatGPT:tä ja saanut jotain hallusinaatiovastauksia sieltä tai näin edespäin, suhtautuu siihen vähän skeptisesti, niin miten, sulla kai varmaan sille ole käynyt, että kun sä oot ottanut sen ekan päivänä niin kuin tämmöisen jonkun
vibe coding softan käyttöön, niin taivas on auennut, vaan sä oot jollain tapaa itse kouluttanut silleen, että sä oot alkanut näkee niitä mahdollisuuksia. Niin kuin, miten sä niin kuin näkisit tällä, että jos tätä kuuntelee nyt semmoinen henkilö, joka suhtautuu vähän skeptisesti tähän niin kuin tekoälyllä tuotettu asiaan ja miettii, että miten tähän pääsisi tähän kärryyn mukaan, niin kuin miten sä itse näkisit, että miten niitä mahdollisuuksia alkaisi näkee, jotta syntyisi niitä luovia ideoita, että hei, mä voin itse tehdä tämmöisen kirjoituspelin mun lapsille? Hyvä kysymys. No, jos lähdetään siitä liikkeelle, mä ihan oikeasti kyllä hyppäsin aikanaan, kun ChatGPT julkaistiin, se oli niin kuin muutama päivä varmaan siitä, niin mulla oli se auki ja mulla aukesi siitä silmät, että ei vitsi, että tää on niin kuin siistein. Musta että netissä ei ole tapahtunut mitään niin kuin erityistä tai siistiä silleen sitten iPhonein. Et mekin perustettiin firma 2011 ja tuntui, että ei sen jälkeen ole oikein tullut mitään sellaista niin kuin vallankumouksellista. Että käytetään puhelimella nettiä, niin oli se iso juttu. Ja sitten kun ChatGPT julkaistiin, totta kai oltiin aikaisemminkin testailtu firmassa niin kuin niitä aikaisempia GPT-versioita ja tehty jotakin viritelmiä. Et mä muistan, kun yksi meidän devaaja oltiin silloin Samuli oli kanssa meidän kanssa samassa toimistossa ja devaaja ei jaksanut nousta penkiltään katsomaan, että onko kahvia Mokkamasterissa. Niin se viritti webkameran sen Mokkamasterin viereen ja koulutti silloisia, mä en tiedä mitä GPT 2,5, mikä se oli se versio silloin, mutta tavallaan se koulutti sen GPTn ymmärtämään, että milloin on kahvia Mokkamasterissa ja se teki siitä jonkun Slack-botin, että se pystyi vaan kysyä Slackissa, että onko kahvia ja sitten se palautti vastauksena, kun se oli kouluttanut sillä, että miltä näyttää täys Mokkamasteri, niin se palautti vastauksen siihen. Niin sitten kun ChatGPT julkaistiin, niin mulla aukesi silmät ja mä olin silleen, että wow, että tää on siistein juttu sitten iPhone. Tää tulee olemaan yhtä iso juttu niin kuin netille kuin iPhone. Meni puoli vuotta eteenpäin ja kun sitä niin kuin kikkaili enemmän ja tuli uusia ikään kuin sovelluksia ja uusia kielimalleja ulos, niin mä olin sitä mieltä, että okei, että tää on niin kuin isompi juttu, että tää on yhtä iso juttu kuin internet. Nyt me aletaan olla sillä tasolla, että mä oon sitä mieltä, että tää on yhtä iso juttu kuin teollinen vallankumous. Ja sitten samaan aikaan mä tiedän, että on monia, jotka ajattelee, että toi on ihan höpö hommaa ja että ei todellakaan, ja että mitä toi on nyt niinku syönyt, polttanut, juonut, että se ajattelee noin. Mutta mä uskon, että me pystytään ratkaisemaan ihan uudenlaisia ongelmia, sellaisia juttuja, mitä me ei, ensinnäkin ihmiset, jotka ei ole aikaisemmin edes pystynyt ratkaisemaan niitä ongelmia, siellä on ollut jotain gatekeepereitä tai on tarvinnut rahaa tai on tarvittu jotain osaamista, mitä tosi monelle ei ole, niin nyt me pystytään ohittamaan ne asiat ja lähteä ratkoa vaan ongelmia. Ja mun mielestä oikeastaan se, niin kuin, mistä löytää niitä ongelmia, joita ratkoa, niin mun mielestä se oli Lehtosen Juha, shoutout, joka tämän työkalun kehitti aikanaan kauan ennen ChatGPT:tä ja muita, niin toi on mun mielestä niin kuin hyvä esimerkki, että mistä niitä ongelmia ja niitä ideoita voi lähteä ratkoa, että tavallaan tai etsimään, että sieltä omasta elämästä. Mitkä on semmosia viheliäisiä ongelmia, joita sulla tulee vastaan työssä, arjessa, perhe-elämässä, kavereitten kanssa, mistä sä kuulet, mistä sun asiakkaat puhuu, niin tavallaan sä pystyt nyt lähteä ratkoon niitä asioita ihan itse. Ja jos miettii, että mistä lähteä liikenteeseen, tosi moni on ollut mulle silleen, että Julle, että voit sä pitää jonkun kurssin tai voisit sä vetää jonkun koulutuksen, että miten näitä juttuja tehdään, niin mä sanon aina kaikille, että niin avaa vaan, niin valitse joku, ota Lovable, ota Replit, Cursor, joku näistä työkaluista käyttöön. Suuresta osasta löytyy joku free triali, ja sitten avaat sen vaan, ja sen käyttäminen voi niinku helpoimmillaan olla yhtä helppoa kuin ChatGPT:n käyttäminen. Et rupeat vaan puhua sillä, että mitä sä haluaisit tehdä, ja se todennäköisesti se työkalu auttaa sua siitä eteenpäin. Siitä ei todennäköisesti tule täydellistä, eikä just sellaista, kun sä oot unelmoinut, mutta sä alat vähitellen näkee niitä mahdollisuuksia. Että okei, hei, jos mä pystyn tehdä tällaista, niin voisimme tehdä sitten myös tällaista, ja hei, mä haluaisin siihen joku integraation, niin sun ei tarvitse ymmärtää integraatiosta niin paljon, sä vaan sanot silleen, että miten mä tekisin tähän tällaisen integraation, ja se todennäköisesti auttaa sua rakentaa sen jälkeen. Eli kyllä mä sanoisin niin, että rohkeus vaan lähteä koettaa, vaikka joku noista kolmesta, Replit, Lovable tai Cursor, ja avaa sen, ottaa jonkun trialin käyttöön, jonkun ilmaisen accountin tekee sinne, ja lähtee kokeilemaan, miettii vaan jonkun pienen jutun omasta elämästään, niin mä väitän, että sit kun sä pystyt alkaa luomaan sitä ekaa ratkaisua, niin sulle tulee aika herkästi semmoinen fiilis, että holy shit, että
en olisi ikin ennen pystynyt lähteä ratkoa tätä itse. Ja mä pääsen jo näin pitkälle. Mitä kaikkea muuta mä voisinkaan tällä korjata? Ja tekoälyshän on periaatteessa sekin, että sehän pystyy toimimaan kouluttajana myös, että jos siltä vaan pyytää, että hei, että mä oon nyt ekaa kertaa tässä apua, mä en nyt yhtään tiedä, mitä mun pitää tehdä, niin voisitko sä leikkiä mun kouluttajaa ja tehdä mulle vaikka tämmöisen viikon ohjelman mulle, että mulla on tunti käyttää aikaa päivässä, niin käytännössä tollakin tapaa varmaan pääsee alkuun, jos se ei ole niin kuin. Jep, siis mulla oli esimerkiksi, nyt on paljon puhuttu MCPistä, ja puoli vuotta sitten niin se oli ihan uusi juttu, niin mä vaan sanoin ChatGPTlle, että hei, voit sä selittää mulle, että mikä on MCP, ja puhu silleen niin kuin puhuisit jollekin, tiedätkö, lukioikäiselle. Et mä pidän itseäni kuitenkin sen verran välkkynä, että mä ehkä niinku lukioikäisestä menen tommosesta. Ja ei tarvitse sanoa, että explain to me like I'm 5, mutta joskus voi tehdä niinkin ja sitten mennä siitä eteenpäin. Ja siinä kohtaa, kun sä tiput kärryiltä, että selitän niinku postgraduate student, niin sä oot, okei, nyt meni vaikeaksi, että mennään vähän takaisinpäin. Et selitän niinku 15-vuotiaille selittäisit. Ja sit siitä pystyy oikeasti alkaa niinku laajentaa sitä omaa tietopankkia. Just näin. Eli MCP eikä MPC. Niin, MPC keksittiin. Se oli aikaisemmin. vähän aiemmin. Mutta toi oli hauska toi kuvaus siitä kahvinkeitto-ongelmasta. Et varmaan molemmat tiedätte sen, mutta webbikamerahan alun perin keksittiin tätä varten. Et se oli joku yliopisto-opiskelija, joka ei jaksanut nousta tuolista mennäkseen katsomaan, että onko kahvi valmista, niin hän kehitteli webbikamera, että pystyi kameralla seuraamaan sen kahvin valmistumista. Niin tietyllä tapaa hauska osoitus myös siitä, että aika niinku tämmöisiä universaaleja ja iänikuisia ongelmia, niinku, minkä kanssa me painitaan ja mihin me voidaan lähteä hakemaan ratkaisua niinku yllättävistäkin paikoista. Jep. Ja laiskuus ajaa selvästi niinku ihmiskuntaa eteenpäin. Just, kun ei jaksa nousta ylös, niin on pakko käyttää pari vuotta aikaa semmoiseen tuotekehitykseen. Että. Mä en jaksa kantaa näitä kamoja. Olisiko semmoinen pyörä? Niin. Se voisi olla kova juttu. Just näin. Niinpä. Evermadein alkuaikoja, mä hyppään vähän nyt tekoälystä pikkasen sivuun, niin Evermadein alkuaikoja, en mä voi sanoa, että leimas, ehkä niinku väritti paljon se, että teitte niinku startuppien ja pelifirmojen kanssa töitä, ja käsittääkseni Evermadeakin useamman kerran itseään luultiin startupiksi, että oltiin jossain startup-tapahtumassa esillä tai näin, ja sitten rahoittajat tuli puhumaan, että miten Evermadeen voisi ottaa osaa, niin tuleeko sinulle mieleen sieltä startup-maailmasta jotain semmoisia yksinkertaisia, tai ei niiden tarvitse olla yksinkertaisiakaan, mutta jotain tämmöisiä knoppeja, mitkä on jäänyt elämään, tai mitä just tämmöinen kuulija, joka haluaisi vaikka innostua startup-maailmasta tai haluaisi kastaa sinne varpaansa, niin mitä sä sanoisit tällaiselle kuulijalle? No itse asiassa just tämä niinku tekoälyavusteinen kehittäminen, niin mä luulen, että se voi auttaa tosi paljon niinku omaksuu enemmän semmoista startup-tyyppistä mindsettiä asioihin. Et siis ehkä se isoin oppi, mitä mä oon sieltä saanut, on se, että älä värkkää niinku liian pitkään jotain sun omaa niinku eeppistä tuotosta piilossa jossakin, vaan niinku mahdollisimman nopeasti lähdet testaamaan. Että jos sulla on joku idea tai ajatus tai oivallus tai haaste, minkä sä haluaisit ratkaista, että yritä saada se mahdollisimman nopeasti niinku toisten ihmisten naaman eteen. Ja älä vaan kysy sun äipältä, että äiti, onko tää sun mielestä hieno, koska sun äiti sanoo todennäköisesti sulle, että joo, tosi hieno on. Hienosti tehty. Mä oon susta tosi ylpeä. Vaan niinku paras tapa on yrittää saada se maksavia asiakkaiden silmien eteen ja itse asiassa niinku vaatii niiltä rahaa siitä. Koska silloin sä tiedät, tai se voi olla joku free trial, sä voit sanoa, että hei, tää on vielä ihan niinku keskeneräinen skeida, mutta puolen vuoden päästä alkaa maksaa tai 3 kuukauden päästä alkaa maksaa, että saat käyttää 3 kuukautta nyt ilmaiseksi. Ja sit sä alat oikeasti näkee, että onko ne valmiit laittaa rahaa sen taakse, sen sun idean taakse, sen sun ratkaisun taakse. Ja sitten se, että sä niinku uskallat tehdä päätöksiä, etkä ala rakentaa sitä Iisakin kirkkoa, niin mä uskon, että se on niinku yksi semmoisia isoja oppeja, mitä mä oon ainakin yrittänyt saada sieltä. Välillä on kyllä Iisakin kirkkojakin rakennellut.
Mutta siinä on semmoinen oppi, ja mun mielestä nimenomaan niin paljonkin sitä tekoälykehitteistä web-kehitystä parjataankin, niin mä uskon, että tämä on semmoinen asia, missä se pystyy auttamaan niin kuin tosi paljon. Että sä voit saada sen sun idean silleen prototyyppi- tai MVP-tasolle tosi nopeasti, ja sä voit saada sen niin kuin maailmalle julki toisten silmien eteen. Se voi olla jotain muuta kuin vaan konsepti PowerPointissa, se voi olla muutakin kuin vaan visut, vaan se voi olla niin kuin oikeasti käytettävä tuote, ja sä pystyt arvioimaan sitä, että onko tässä ideassa niin kuin mitään. Jos mä nyt lähtisin myymään sellaista toimistojen kahvi-webkamerapalvelua, niin sitten niinku, mä voisin rakentaa sitä 2 vuotta silleen, että se olisi niinku erittäin elegantti tekninen ratkaisu, ja siinä olisi niinku maailman paras webkamera, joka pystyy hienosti kiinnittämään velcrolla mihin tahansa, että jokaisella toimistolla pystyy niinku saamaan sen silleen mokkamasterin viereen, ja sitten mä oon upottanut siihen vaikka 2 vuotta elämästäni ja 500 tonnia tai 2,5 miljoonaa sijoittajien rahaa tai omaa rahaa, niin sen sijaan mä oon voinutkin, tiedätkö, häkätä sen kasaan jossain viikossa ja lähteä testaamaan, että toimiiko se. Mulla on ikuisesti jäänyt mieleen semmoinen firma kuin Sportsetter, joka oli tämmöinen niin kuin SaaS-palvelu ihmisen kuukausittaiselle liikunnalle. Sä sait aina kerran kuussa jonkun salikortin ja sitten 3 muuta niin kuin lajikokeilua. Sä maksoit 30 kuussa ja sitten sä sait tämmöisen niin kuin setin etuseteleitä periaatteessa eri paikkoihin. Ja idea oli se, että jokainen pääsee testaamaan erilaisia lajeja ja sä pääset vähän valikoimaan, että minkälaisista jutuista sä oot kiinnostunut, mutta samalla niin kuin nämä urheilukeskukset pääsee kokeilemaan, että saisiko ne niin kuin lisää asiakkaita tätä kautta. Ja se, millä ne pyöritti sitä alkuun, oli siis spreadsheet. Siis niillä oli Exceli. Ja sitten niillä oli niinku kaikki pilottikäyttäjät oli Excelissä, ja sitten ne perustajat niinku soitteli eri urheilukeskuksia, hankki ilmaisia käyntejä, ja sitten ne ilmoitti niille tyypeille maililla tai puhelimella, että hei, nyt sä pääset tässä kuussa tänne ja tänne. Ne pääsi testaamaan sitä bisnestä tavallaan hyvin, hyvin köykäisesti. Me tehtiin sitten aikanaan niinku Sportsetterin ensimmäinen tekninen versio, eli ikään kuin se ensimmäinen alusta. Mutta ne oli siinä vaiheessa jo validoinut, että ainakin se niiden tyyliin 20 ihmisen porukka oli jo tykännyt siitä ja oli valmiit maksaa siitä. Että tavallaan toi on niinku ehkä semmoinen tosi oleellinen juttu, että ikään kuin testaa ja sitten seuraa oikeasti sitä palautetta ja niitä asiakkaiden mielipiteitä ja erityisesti sitä rahaa, että onko ne valmiita niinku laittaa rahaa sen sun idean taakse. Koska moni saattaa sanoa, että hei, kiva idea, tuommoinen Mokkamaster kahvinkeitin webkamera-asia, että kuulostaa hauskalta ja hyvältä, mutta sitten jos sä sanot niille, että hei, anna 299, niin saat tän, niin sitten ne saattaakin sanoa, että en mä kyllä anna. Jep. Ja tälleen kun jälkikäteen kuulee tuosta, niin toihan kuulostaa aika semmoiselta ilmiselvältä tapaukselta, missä tekoäly tänä päivänä voisi käyttää. Tämä Sportsetter. Vähän niin kuin trendsetter. Aivan, joo. Ja tavallaan tämä use case tai tämä käyttötapaus, niin voisin kuvitella, että sinne aika helpolla rakentaisi tekoälyagentteja soittamaan näitä puheluita tai näitä kontakteja tekemään nykyisellään. Mites sulla on pitkä tämmöinen toimitusjohtajatausta. Sä oot ollut pitkään 2 otteeseen ilmeisesti toimitusjohtajana Evermadeillä, ja ilmeisesti silloin kun aloititte, niin teitä oli 3, ja silloin kun sä lopetit, niin oliko teitä lähemmäs 70 silloin? Joo, mä just näin, mä olin 2 otteeseen Evermaden toimarina. En ollut ihan alkuun, sitten oli pieni breikki 2 vuotta siinä välissä, testattiin ulkopuolista toimaria, ja sitten mä hyppäsin taas puikkoihin, ja olin nyt niinku ihan tämän vuoden alkuun saakka toimarina. Meitä oli 70 siinä niin kuin loppuvaiheessa. Ja sieltähän itse asiassa Samulin kanssa tunnetaan. Mä oon Samuli aikanaan Evermadelle palkannutkin suunnittelijaksi. Ja joo, me lähdettiin mun opiskelijakaveri Mikaelin äidin kellarista. Siellä meitä oli aluksi Mikenkaan 2, ja sitten meitä oli 3, ja sitten oli 4. Ja mä aina kerron storia, että meidän yksi meidän perustajista Jaakko, niin se on semmoinen 203 pitkä kaveri. Ja siis meillä tuli vaan niinku tila vastaan, että Jaakon piti aina olla siellä niinku pää vähän vinossa siellä kellarissa, varsinkin kun se meni jostain oviaukosta läpi, niin se piti mennä ihan kyyryssä, ja sitten me todettiin, että
että me ei mahuta enää tähän toimistoon, että meidän pakko hommata oikea toimitila. Se oli vuosi 2011, silloin lähdettiin Evermade perustamaan ja sitten tehtiin sitä käytännössä 13 vuotta. Eli Evermade porskuttaa tuolla edelleen hienosti eteenpäin ja Red & Bluen varmaan sellainen rakas kilpailija, niin siellä edelleen tosi hienosti kaikki. Me fokusoitiin tavallaan musta, että meidän semmoinen käännekohta Evermadella oli 2013 huitteissa, niin todettiin, että nyt aletaan fokusoimaan niin kuin WordPress-alustaan. Ja ruvettiin siihen panostamaan oikeastaan niin kuin kaikki munat yhteen koriin. Sitä ennen me oltiin tehty niin kuin ihan kaikkea. Joo. Ja tämä oli ehkä myös, tässä on semmoista tiettyä niin kuin startupin sitä sellaista niin kuin product market fitin etsimistä, että me tehtiin niin kuin kaikkea rollapeista, käyntikorteista aina niin kuin johonkin Python ajureihin jollekin USB-dongleille ja siis kaiken maailman niin kuin hommaa ja sitten samalla jotakin niin kuin Ruby on Railsia ja 5 eri sisällönhallintajärjestelmää ja sitten me todettiin, että okei, ja omaa tuotetta, ainakin 1 tai 2 omaa tuotetta siinä samalla ja tiimi oli tässä kohtaa ehkä 5 henkeä, että se oli kyllä aikamoista sekoilua. Mutta sitten 2013 huitteissa niin todettiin, että okei, no niin, nyt mennään niin kuin all in tuohon WordPressiin, että tuntuu, että siinä on niin kuin imua ja ruvettiin käytännössä fokusoimaan pelkästään WordPress niin kuin verkkosivustoihin ja verkkopalveluihin ja niiden ympärillä tapahtuvaan toimintaan. Ja se oli hyvä veto. VP oli siinä kohtaa just niin kuin lähes hyvään kasvuun. Ja niin kuin isommatkin yritykset alkoi ottaa WordPressia sisällönhallintajärjestelmäksi. Ja se oli hyvä juna, siihen oli hyvä hypätä mukaan. Moni sanoo bisneksessä, että kannattaa valita semmoinen markkina, joka kasvaa, koska sitten kun se vedenpinta nousee, niin kaikki veneet nousee siinä vähän niin kuin samalla. Ja sitten onneksi niin kuin yritykset voi tehdä myös sitä, että ne pystyy pumpata vettä alleensa. Että voidaan niin kuin yhdessä tehdä siitä markkinasta myös vähän isompia. Jep. Joo, mutta sitä tehtiin sitten 13 vuotta. Että tuossa on niin kuin varmaan 1000 verkkosivupalvelua on niin kuin jollain tavalla ollut mukana tai ollut suunnittelemassa. Pari mä oon ollut itse ehkä kehittämässä ja muuten mä oon sitten pyörinyt siellä liepeillä ja myynyt tosi monelle firmalle nettisivut. Sitä on nähty. Se oli varmaan silloin just 2013 tai vähän sitä ennenkin, kun oli tullut näitä, 2009 taisi tulla Facebookit ja Suomessakin oli varmaan se ajankuva, oli semmoinen hyvä semmoinen startup-pörinä, että kaikki kehitteli vähän kaikki omia tuotteita ja se voi ollakin, että siihen aikaan sitten alkoi just 2013 alkoi yritykset fokusoitua. Mä muistan, että meillä oli myös 2013 varmaan ihan samana vuonna oikeastaan, kun päätettiin alkaa näitä WordPress-palveluita kanssa tekemään. Miten tälleen vähän niin kuin johtajan näkökulmasta, niin yrityksellähän kun se kasvaa tämmöisestä 4 tai 5 henkilöstä sitten 70, niin siinähän on varmaan niin kuin tunnistettavissa aika monta tämmöistä vaihetta. Ja niin kuin monia totta kai niin kuin yrityshän aina ajautuu, niin kuin kun muuttujat muuttuu, niin tulee uusia niin kuin tilanteita, mitkä pitää sitten jollain tapaa selvittää. Niin tuleeko sinulle mieleen tällaisia, niin kuin, mitkä oli tällaisia niin kuin vaikeimpia tai kriittisimpiä kohtia tässä kasvun aikana, niin kuin, että missä henkilömääristä tai näin edespäin, ja oliko sun mielestä jossain vaiheessa niin kuin esimerkiksi se työn tekeminen tai se johtaminen helpompaa kuin toisissa vaiheissa? Niin? Siis mä oon monta kertaa sanonut lähipiirille, että mä oon niinku idiootti, että mä lähdin tosta niinku toimarin pestiltä menee, koska siis pienessä firmassa ei tietenkään voi maksaa mitenkään järkeviä liksoja yleensä, varsinkaan yrittäjille, siellä venytään ja sitten tuossa matkan varrella on ollut sellaisia tilanteita, että se oma työmäärä suhteessa niinku vaikka korvaukseen ja ne stressitasot ja kaikki muu ja se niinku riskit, mitä siihen niinku yrittämiseen liittyen ja mitä kaikkea se piti sisällään, niin on ollut kuitenkin niinku onhan se kovaa hommaa niin sanotusti. Niin sit nyt niinku viime vuosina niin ei mun työ ole koskaan ollut niin helppoa. Että tavallaan silleen, että sulla on 70 henkeä firmassa, niin sitten alkaa olla silleen, että vähän niin kuin jokaiseen hommaan löytyy joku asiantuntija, jokaiseen hommaan löytyy se joku dedikoitu, tämä on ton vastuualueella, ja sitten toimarin homma on enemmän sellaista niin kuin ylätason koordinointia, ja sitten tulipalojen sammuttelussa auttamista, ja näin edespäin, niin että mä oon niin ihan hullu, että heti kun tästä tuli jotenkin silleen mukavaa, ja en nyt sano helppoa, mutta silleen kevyempää kuin aikaisemmin, niin sit täytyy lähteä vaihtaa johonkin ihan muuhun, hypätä tyhjän päälle. Vaikeimpia aikoja mun mielestä toimarina on silleen 10-15
niin kokoinen firma. Silloin se, varsinkin tämmöinen asiantuntijaorganisaatio, niin ne muut tyypit on niin kiinni siinä, että ne saa tavallaan vaan tehtyä niitä projekteja eteenpäin ja tehtyä sitä duunia, sitä laskutusta, niin sitten se meinaa sitä, että siinä ei vielä ihan hirveästi ole varaa millekään muille rooleille. Sä et pysty palkkaa itsellesi operatiivista johtajaa ja markkinointijohtajaa ja jotain niin kuin HR-vastaavaa ja jotain business-controlleria ja tiimivetäjää ja myyjää ja ei se vaan toimi niin. Mikä tarkoittaa, että kaikki muut tekee sitä, tai meidän tapauksessa tarkoitti, ja tämänkin olisi varmaan voinut tehdä aika paljon paremmin, mutta meidän tapauksessa se tarkoitti, että mun työnkuvaan jossain kohtaa kuului kuitenkin silleen kaikki niin kuin toimiston maitotilauksista ja vessan siivoamisesta silleen 1 000 000 eurolla netin myymiseen ja niin kuin kaikkien esihenkilövastuuseen ja sitten siihen tilinpäätökseen ja sitten siihen strategiaan ja tavallaan, että se koko luokka mä muistan, että oli niinku tosi tiukka. Ja vaikka meitä oli tietysti siinä kohtaa oli niinku yhtiökumppaneita mukana ja näin edespäin, mutta nekin oli niin tiiviisti kiinni siinä tekemisessä itsessään. Ja hyvä niin, ja niin pitikin olla. Mutta et musta tuntuu, että siinä kohdassa alkoi silleen valjeta, että hei, mä en tiedä, että onko tämä ihan sitä, mitä mä haluan tehdä. Ja silloinhan me hommattiinkin sitten just ulkoinen toimari silleen 2 vuodeksi. Sitten toinen mun mielestä semmoinen vaikea kohta on ollut suunnilleen siinä kuin 3-40, että se niin kuin 40 hengen rajapyykin rikkominen oli tosi vaikeeta. Et me jotenkin mentiin niin kuin sinne huitteille 35, 38, 40 henkeä ja sitten tavallaan stoppi ja sitten jotkut lähtee ja sitten se niin kuin, jotenkin sen niin kuin rakenteiden ja muiden luominen sille kasvulle siitä eteenpäin, niin se tuntui olevan vaikeaa. Mä oon nähnyt, että muutkin firmat on niin kuin silleen kamppailu just siinä koko luokassa suunnilleen. Että sitten taas tuntui, että sitten kun me niin kuin murrettiin se 40, sitten meitä oli joku 45, niin yhtäkkiä meitä olikin 70. Että tavallaan se siitä seuraava kasvupyrähdys tapahtuikin yllättävän jotenkin. En mä nyt halua sanoa, että tässä kaikki on ollut jotenkin helppoa, mutta että se tapahtui kevyemmin kuin tietyllä tavalla sen rajapyykin rikkominen. Ja sitten samaan aikaan pakko sanoa, että milloin mä sitten tavallaan niin kuin nautin siitä jotenkin myös eniten, tai mistä mulla on jäänyt hienoimpia muistoja, niin tietyllä tavalla ne on ehkä ollut just myös ne vaikeimmat ajat. Et silloin kun meitä oli se ehkä 10-15 henkeä, niin se oli aika tiivis nippu. Ja kaikki tavallaan puski sen saman tavoitteen eteen, kaikki tunsi toisensa niin kuin henkilökohtaisella tasolla. Että onhan siinäkin jotain sellaista tosi uniikkiä siinä koko luokassa. Kyllä. Ja sitten taas se niin kuin 35-30 henkeä, niin musta tuntuu, että se on myös semmoinen niin kuin aika maaginen luku sille, että kaikki vielä aika hyvin pystyy tietämään toisensa. 70 hengessä, niin ei kaikki välttämättä enää muista, että oliko toi meillä töissä vai onko tämä vaan joku random tyyppi, joka on nyt käymään, onko tämä joku asiakas vai onko tämä meikäläisiä ja näin edespäin. Et monesti se elämässä menee niin, että sitten niitä vaikeita aikoja ehkä jälkikäteen muistelee silleen haikeudella. Totta. Joo. Luulet se, mä en ole varma, tuliko se jo tässä keskustelussa ilmi, mutta just se, että sulla on suunnittelijataustaa ja että sä oot devannutkin tai tälleen niin kuin toteuttanut jotain. Ensimmäisessä käyntikortissa luki front-end developer and designer. Et siis no just näin. Niin luulet sä, että tämä on semmoinen niin kuin historia, joka on auttanut sua siinä johtamisessa? Että onko se jotenkin helpottanut sitä epävarmuuden sietämistä tai onko se tavallaan jotain semmoisessa suunnitteluajattelussa, niin onko siinä jotain semmoisia työkaluja, mitkä on sua auttanut johtamisessa? Mä luulen, että johtamisessa on auttanut, osittain on voinut auttaa myös se, että ihmiset on nähnyt, että mä oon myös niinku tehnyt näitä juttuja, että se on niinku tietysti aina semmoisen tietyn arvostuksen voi saada sillä, että on niinku been there and done that. Miten hyvin, niin sitä voidaan sitten miettiä, että oliko mä nyt sitten paras suunnittelija tai mä en todellakaan ollut paras front-end devaaja, sen mä voin sanoa, mutta mä luulen, että semmoinen design thinking tietyllä tavalla, tämmöinen niinku muotoiluajattelu, niin se on ollut varmasti niinku tärkeä osa sitä, ainakin niinku mun johtajapolkua, että tavallaan aina kun on tullut vastaan joku ongelma, niin mä oon kuitenkin lähestynyt sitä silleen, että ahaa, okei, tällainen ongelma, että mitäs tätä lähtisi ratkoa, tai no joo, ehkä toi on vähän yksinkertaisesti sanottu, joskus on myös ärräpäitä lentänyt ja tiedätkö, kyyneliä vuodatettu saunassa, mutta
Mutta niin kuin pääosin tavallaan, että on tullut joku ongelma vastaan, niin sitten se ei ole vaan silleen, että ei vitsi, että taas tällaistakin, vaan että okei, no niin, tämmönen. Mites tän nyt niin kuin lähtisi ratkoon? Ja sit se on niin kuin ehkä, se oma rooli on tietyllä tavalla mennyt siitä niin kuin web-palvelun muotoilusta semmoiseksi yritys- tai organisaatiomuotoiluksi jossain kohtaa. Ja kyllä mä oon aina pitänyt sitä niin kuin tosi mielenkiintoisena ja sitä aina silleen uteliaisuudella kohdannut niitä haasteita, mitä sieltä on tullut vastaan. Musta tuntuu, että se myös auttaa. Mä väitän, että on niin kuin ihan sikapaljon helpompaa olla omistamansa firman toimari tietyllä tavalla, koska sulta on semmoinen tietty painekerros varmaan pois. Et mä en tiedä, haluaisinko mä olla toimari jonkun toisen firmassa, koska sit se on niin kuin vähän semmoista palkkasoturihommaa kuitenkin. Niin et mulle ainakin sopi se, että tietyllä tavalla, aha, tämmöisiä ongelmia, no kuka tämän korjaa, minä, no onko tässä paineita, no on se, että tämä firma menee hyvin, mutta ei mun tarvitse pelätä niin kuin oman pestini puolesta tavallaan välittömästi, että jos mä nyt mokaankin. Ja musta tuntuu, että suunnittelu ja luova työ yleensäkin kaipaa ja vaatii sellaista tiettyä niin kuin turvallisuutta ja sellaista ympäristöä, että pystyy vähän kokeilla ja testailla. Niin, toi on hyvin sanottu. Tai silleen, kun itse istuu suunnittelijan jakkaralla, niin tavallaan se suunnittelutyö vaatii just semmoista turvallista tilaa ja turvallista olemista, vaikka se niin kun suunnittelutekeminenhän on paljon nimenomaan sitä epävarmuuden sietämistä ja rajojen kokeilua. Mutta sen takia se varmaan myös just sitä niin kun ympärilleen kaipaa sitä turvaa, semmoista turvallisuutta. Ei tule sitä painetta jostakin yläpuolelta välttämättä samalla tavalla. Just. Tai niin, jotkut kaipaa sitäkin, jotkut tykkää siitäkin ja jotkut haluaa vähän niin kuin pientä ruoskaa, mutta kyllä mä yleisesti uskon, että se on niin epävarmaa. Tietyllä tavalla siinä ollaan niin kuin aika haavoittuvaisia, kun ollaan luomassa jotakin omasta kynästä täysin tyhjästä, niin se vaatii niin kuin jonkun rakenteen ja kehikon, joka on sitten taas silleen turvallinen. Just näin. No miten sä sanoit, että et välttämättä haluaisi hypätä toimariksi kenenkään toiseen firmaan? Ei siis sillä, että jos tää nyt on joku, joka on tarjoamassa, niin tiedätkö, voi olla yhteydessä. Always open ja näin edespäin, mutta et ehkä se on semmoinen, yksi ajatus, mikä mulla on ollut. Just niin. No mutta miten hyppäisit sä nyt toiseen firmaan, tai jos me voitaisiin tehdä ajatusleikki, että astuisit edelliseen omaan firmaasi takaisin, niin jos sulla oli aiemmin toimarina, sulla oli se suunnittelijatausta tukena ja nämä työkalut tukena, niin sitten jos ajattelet, että tänä päivänä on just tämä tekoäly ja nämä tukena, niin miten sä ajattelet, että millaisia apuja sieltä tulisi? Tai millainen, jos tämän yrittää paketoida, niin tavallaan millainen johtaja sä ajattelisit olevasi tänä päivänä, jos sä hyppäisit nyt toimitusjohtajan rattiin? Aika paha kysymys. Mä ehkä lähestyn tätä nyt jotenkin siitä näkökulmasta, että tuolla niin kuin Piilaaksossa tällä hetkellä käydään tekkitoimareiden toimesta niin kuin vedonlyöntiä siitä, että kuka perustaa ekan niin kuin one person unicornin, eli miljardin arvoiseksi valuoidun yhden hengen firman. Ja se ehkä kertoo siitä, millä tavalla meidän maailma ja tavallaan tämä ympäristö, missä me toimitaan, niin on muuttunut. Että miten paljon yksi henkilö voi saada aikaiseksi tänä päivänä. Ja mä luulen, että jos nyt kuvitellaan, että mä perustaisin uuden firman vaikka, niin kyllä mä miettisin sen tosi eri tavalla. Ja esimerkiksi niitä palkkauksia tosi eri tavalla kuin mitä niin kuin aikaisemmin firmassa. Ja tätä kautta me päästään aika herkästi ehkä niihin mun tiettyihin dystopiakeloihin niin kuin tekoälyn suhteen, että jos aikaisemmin miettii, että olisi vaikka joku SaaS-firma, niin aika nopeasti alkaa tarvitse asiakaspalvelua. No, siihen löytyy tekoälyjä, jotka vastaa mulle niin kuin nopeammin kuin kukaan asiakaspalvelija ehtii. Sitten jos se ei jostain syystä pysty ratkoa sitä, niin sitten se voi eskaloida sen niin kuin jollekin ihmiselle. Mutta yhtäkkiä tarviikin ihan sikapaljon vähemmän asiakaspalvelijoita. Ehkä siitä asiakkuuden hoidosta voi pitää kiinni SaaSissa niin kuin aika paljon erilaiset botit, jotka kyselee ja tiedustelee ja näin edespäin. Aika paljon niin kuin erilaisista markkinointitoimenpiteistä voidaan tehdä automatisoidusti.
Sitten kun rupeaa miettimään, minkälaisia työkaluja on niin kuin tulossa markkinoille, siis kehitystyökalut tavallaan, että kuinka monta kehittäjää sä tarvit siihen sun startuppiin. Just tuli vastaan tämmöinen Fixer.ai, tämmöinen niin kuin uusi, lupaavat korjata sun sähköpostin, niin niitä oli 4 henkilöä tämän vuoden alussa. Mä en muista kuinka monta miljoonaa vai 10 miljoonaa niillä on tällä hetkellä niin kuin vuosiliikevaihto, se ARR-taso, mutta niitä oli 4 tammikuussa. Ja se kertoo siis siitä, että mitä on niin kuin mahdollista tehdä pienemmillä tiimeillä. Ja samaan aikaan mun mielestä se on niin kuin super mielenkiintoista ja super innostavaa. Ja sitten samaan aikaan niin kuin tosi nopeasti mulle tulee semmoisia yhteiskunnallisia pohdintoja mieleen. Ja mä uskon, että on tosi paljon vaikeampaa lähteä muokkaamaan jotain olemassa olevaa firmaa tälle uudelle aikakaudelle, kun perustaa niitä niin kuin uusia startteja ja rakentaa se niin kuin kokonaan silleen AI first sitä firmaa. Ja mä luulen, että me ollaan niin kuin aika uuden edellä tai niin kuin uuden äärellä sen suhteen, että Lasse Lehtonen, joka oli entinen HUSin johtaja, korona-aikaa oli paljon esillä, joka nyt hyppäsi Kelan pääjohtajaksi mun mielestä, niin sanoi jossain, luin vaan otsikko jostain lehdestä, että Kelan hakemusten käsittelijät tullaan korvaamaan tekoälyllä. Kelalla oli muistaakseni 6000 työntekijää, ei missään löytynyt julkisesta lähteestä, että kuinka paljon niitä tilausten näitä niin kuin hakemusten käsittelijöitä on, mutta mä heitän vaan, että voisiko niitä olla vaikka 2000 tai 3000 kappaletta. Niin kohta me ollaan sellaisessa tilanteessa, että jos tämä visio toteutuu, ehkä me tarvitaan sinne joku tietty porukka niin kuin tsekkaamaan niitä manuaalisesti ja hoitamaan kompleksempia keissejä tai laadunvarmistukseen tai tämmöiseen, mutta jos me kohta siirretään Kelan käsittelijät, hakemusten käsittelijöitä 3000, niin Kelan hakemusten lähettelijöiksi. Niin sit meillä on, ja jos tämä toistuu monessa firmassa, niin mä luulen, että me ollaan aika isojen yhteiskunnallisten kysymysten äärellä. Ja sitten samaan aikaan mä mietin, että vähänkö siistiä, että pystyy tehdä niin paljon tehokkaammin niin makeita juttuja. Niin mä huomaan, että mulla itsellä mun aivoissa taistelee nämä 2 todellisuutta samaan aikaan. Bill Gateshan just, olisiko ollut viime viikolla, kun sanoi, että hänen ennustus on, että ihmiskunta tekee 2-päiväistä työviikkoa tulevaisuudessa. Ja tosiaan siinä tietysti ei otettu kantaa siihen, että niin kun, ketkä tekee ja mitä ne 3 päivää sitten, että meneekö ne sitten näiden yhteiskunnallisten tämmöisten kohtaamisten, tai silleen, että keskittyykö sitten ihmiset niin kun tekee sellaisia töitä, missä sitä ihmiskontaktia tarvitaan. Että yksi selvä hommahan on se, että nyt tämän tekoälyaikakaudella on myös ihan mahdoton sanoa, että mikä on totta ja mikä ei kerta. Esimerkiksi tämänkin haastattelun pystyisi jollain tapaa generoimaan jollain tekoälyllä, että tässä on meidän vieras tuolla toisella puolella, joka puhuu tässä näin. Ja tuommoisia kohtaamisia, mitkä halutaan varmentaa, että onko tämä, onhan tämä totta, niin varmasti tulevaisuudessa on pakko vaikka julkisia tarjousmenettelyitä ja tällaisia, niin kerta nykyään pystyy tekoälyllä kirjoittamaan niitä tarjouksia, ja varmasti asiakas myös lukee niitä tarjouksia tekoälyllä, niin jossain vaiheessa menee varmaan silleen, että pitää oikeasti kaivaa se tiimi sinne haastatteluun ja kysyä, että ymmärrättekö te, mitä te olette kirjoittanut tähän näin. Mutta toi on tosi hyvä puheenvuoro jotenkin, ja varmaan isompien asioiden äärellä varmaan harva on. Onko sulla semmoinen fiilis, että yhdyskunta toimii tarpeeksi nopeasti? Nyt kun tämmöisellä meilläkin ammattilaisilla on kaikilla, niin kuin sanoit tuossa aikaisemmin, että kaikilla on tämmöinen FOMO, että onko mä nyt, vaikka mä käytän kaiken aikani tämän asian tutkimiseen, niin onko mä nyt edes kärryillä tässä, mitä tässä tapahtuu, niin miten sitten tämmöiset hitaat yhteiskunnan rattaat, ja tuohon vielä toi edellinen puheenvuoro, että on nopeampi aloittaa uusi kuin muuttaa vanhaa, niin tähän ei tietysti varmaan kellään ole mitään silver bullettia, mutta miten sä oot nyt, sulla on ollut ainakin aikaa miettiä, nyt kun sä et ole ollut työelämässä aktiivisesti nyt, niin minkälaisia ajatuksia sulla on, että miten yhteiskunta pystyisi ottaa hyödyn irti tästä tekoälystä, kertaa tähän mahdollistaa myös ihan sairaasti hyviä asioita?
Siis mä uskon, että yhteiskunta ei pystyy muokkautuu tarpeeksi nopeasti, ja se on itse asiassa mun niinku aika iso huoli ja pelko, koska se mitä mä näen, jos miettii vaikka sitä Kela-esimerkkiä, niin on se, että nyt 2000 ihmistä lisää työttömäksi. Ja samaan aikaan me tarvitaan ehkä nyt niistä 100 sitten hoitamaan sitä jotain valvontaa, mutta onko ne samoja tyyppejä? Onko ne niitä tyyppejä, kello on se kyvykkyys? No ei välttämättä ole, että ne saattaa olla vielä niinku 100 ihan jotain eri tyyppiä. Ja mä luulen, että meillä tulee olemaan semmoinen niinku tilanne sekä niin kuin yritystoiminnassa että niin kuin monessa työpaikassa, eli tavallaan, että se valta ja arvonluonti ja sitä kautta myös raha konsolidoituu niin kuin harvemmalle. Eli tietyllä tavalla sieltä, ehkä me ei tarvita nyt 2000 tilauksen käsittelijää, mutta me tarvitaan 100 jotain hyvin palkattua AI-konfaajaa sinne. Tai me ei tarvita nyt, jos miettii vaikka niin kuin web-kontekstia, niin me ollaan aina nauraskeltu, tai olen nauraskellut sitä, että se on niin huvittavaa, että suunnittelija naputtelee tarkkoja jotain heksa-arvoja aikanaan vaikka Photoshopissa ja jotakin, että tämmöiset marginit ja tämmöiset paddingit ja tämän kokoiset nappulat ja näissä on tämän verran niin kuin 10 pikseliä ylhäällä ja 10 pikseliä alhaalla ja 20 pikseliä sivuissa ja sitten tämmöinen niin kuin drop shadow ja kaikki se määrittelee siinä työkalussa ja sitten se lähettää sen, antaa handoffin niin kuin frontend devaajalle, joka yrittää toisintaa sen. Se yrittää niin kuin muuntaa ja kääntää sen, niin kuin, mitä se suunnittelija jo teki, niin jotenkin koodiksi. Niin, mä oon niin kuin aina vähän ollut huvittunut siitä, että miten jotenkin niin kuin turhaa tietyllä tavalla se käännöstyö on. Nythän ollaan jo siinä pisteessä, että jollain Figmalla pystyy aika helposti tavallaan saada sieltä niitä määritteitä, ja kun se on niin kuin jo webbiä, niin sä tavallaan pystyt saada niitä määritteitä sieltä irti aika herkästi, mutta mä uskon, että siinäkin tulee olemaan niin kuin työtehtävä, jota ei tarvita enää jatkossa. Se tulee olemaan niin kuin automaattinen. Ja sitten kun tästä rupeat niin kuin laskeskelemaan, että kun otetaan niin kuin mikä tahansa ala ja mietitään, että missä kohtaa me ollaan lisätty jotain ylimääräistä tauhkaa tässä niin kuin vuosikymmenen tai vuosikymmenien tai vuosisadan aikana, niin mä lupaan, että niitä on niin kuin firmoissa ihan sairaan monta. Pystytäänkö me kouluttaa ihmisiä uusiin tehtäviin? Löydetäänkö me uusia tehtäviä? Pystyykö yhteiskunta muuttamaan toimintaansa yhtä nopeasti kuin ne firmat haluaa tehostaa? Mä uskon, että näin ei tule tapahtuu, ja sitten niin kuin euron kuvat ja dollarin kuvat silmissä niin kuin yritykset lähtökohtaisesti tehostaa toimintaansa, ja mä uskon, että ne, jotka tehostaa toimintaansa eniten, niin tulee olemaan niin kuin myös voittajia pitkässä juoksussa tässä niin kuin kisassa, ja sitten samaan aikaan hirvittää se, että mitä se tarkoittaa niin kuin yhteiskunnallisella tasolla. Mä luulen, että meidän täytyy niin kuin löytää myös malleja, millä me pystytään jotenkin varmistaa, että meillä on kaikilla toimeentulo, että kaikki saa tehdä myös mielekkäitä hommia. Ja siellä on sitten taas mun niinku se utopistinen ajatus, että pystyttäisikö me itse asiassa siirtää ihmisiä siitä niinku monikamppailun merkityksen kanssa vaikka työelämässä, niin pystyttäisikö me itse asiassa siirtymään jotenkin merkityksellisempien hommien pariin keskimäärin, ja sitä kautta saamaan, sitten tietysti kysymys kuulee, että mistä me luodaan tämä varallisuus, jos se kaikki konsolidoituu jollekin OpenAIlle ja Nvidialle ja Googlelle, niin miten me verotetaan niitä ja miten me saadaan sieltä niin kuin tämän yhteiskunnan rattaiden pyörittämiseen rahaa, niin se on mun mielestä niin kuin äärimmäisen mielenkiintoinen teema. Ja sitten samaan aikaan mä niin kuin ymmärrän täysin sen, että se joku keskijohtaja tai yritysjohtaja, joka yrittää vaan että niinku tyydyttää niiden osakkeenomistajien mielet, niin sen tavallaan duuni on pyrkii optimoimaan ja tehostaa sitä toimintaa. Niin tämä on kyllä ollaan mielenkiintoisten asioiden äärellä. Niin jos ajatellaan, että tekoäly on kuitenkin työkalu ja niin kuin kyllähän jokainen niin kuin haluaa, että on parhaat työkalut kädessä. Että jos sä meet hammaslääkäriin, niin sä haluat, että sillä hammaslääkärillä on parhaat työkalut, eikä jotkut kasarityökalut. Jep. Kun se alkaa tekemään juurihoitoa, niin tässä on vähän sama juttu, että kaikki varmaan niin kuin
tekoäly, sehän on niinku paras työkalu, mitä tällä hetkellä on käytössä, mutta siinä on tosiaan tämä, niinku, nämä yhteiskunnalliset ulottuvuudet on ehkä pahiten vielä niinku, hämärän peitos. Miten meillä on molemmilla verkkosivubisneksestä taustaa, niin miten sä näet niin kuin verkkopalveluiden tulevaisuuden tässä, että kun ajatellaan, että tekoäly aina indeksoi jotain, että jostainhan se sen tiedon saa ja niin kuin, että miten sä näet, tämä kaksosainen kysymys, että tämmöiset verkkopalvelut, että jos sulta kysyttäisiin, että minkälaiset nämä verkkopalvelut on 5 vuoden kuluttua, niin miten sä näkisit, että mikä niiden niin kuin rooli on ja miten niitä niin kuin operoidaan? 5 vuoden näkökulma. Just luin tuossa entisen yhtiökumppanini Jaakko Alajoen postauksen LinkedInissä, missä se puhuu, että kuinka paljon Evermadein pyörittämien saittien käytöstä tulee tekoälyiltä, ja se oli joku ihan häviävän pieni määrä vielä. Eli toistaiseksi niin kuin valtaosa verkkosivujen käyttäjistä, ainakin yritysten verkkosivujen käyttäjistä, tuntuu olevan niin kuin ihan ihmisiä. Eli siinä mielessä niin kuin lyhyellä aikavälillä tuntuu, että tämä muutos ei kuitenkaan tapahdu ehkä ihan niin nopeasti kuin jotkut eniten niitä punaisia pillereitä nielaseet voisi niin kuin kuvitella harhaisissa kuvitelmissaan. Ja sitten samaan aikaan monesti me myös aliarvioidaan muutosta pitkällä aikavälillä. Ja mä uskon, että mä oon aina uskonut sitä, että jos ihminen pystyy tehdä jotain helpommin ja ole vähän laiskempi, niin se kyllä ottaa sen käyttöön aika herkästi. Niin nyt kun on vaikka OpenAI julkaisi oman selaimensa ihan viikko sitten, ChatGPT Atlas, joka selaa nettiä sun puolesta, tekee asioita sun puolesta. Sitten on niinku selaimia kuten Perplexity ja noi kielimallit jo nyt selaa niinku nettiä ja etsii sieltä informaatiota. Niin mä uskon, että me tullaan niinku enemmän ja enemmän kehittämään niitä verkkopalveluita ja verkkosivuja siitä näkökulmasta, että hei, että tekoälyn pitää pystyä käyttämään tätä. Ja mitä sitten ne tekoälyt, minkälainen verkkopalvelu on hyvä tekoälykielimalleille ja minkälainen verkkopalvelu on hyvä käyttäjille, niin varmaan sieltä löytyy tiettyjä yhtymäkohtia ja sitten löytyy tiettyjä asioita, jotka on aika erilaisia. Esimerkiksi jos puhutaan vaikka jostain hyvin niin kuin tietopohjaisesta sivustosta, niin mä luulen, että meidän niin kuin hyvä tunnistaa, että hei, peruskonventiot, käyttöliittymäkonventiot, sit sitä osaa käyttää ihmiset ja tekoälyt yhtä lailla, hyvä rakenne, hyvä sisältöhierarkia, kaikki semmoiset SEOon liittyvät, hakukoneoptimointiin liittyvät perusperiaatteet, nopea latautuvuus, niin kuin semmoista asiat, mitkä tekee niin kuin perushyvän nettisivun, niin se toimii sekä ihmiselle että tekoälylle. Mutta mä luulen, että jos katsoo niin kuin pidempää aikaväliä, niin mä jotenkin ajattelen, että ne tulee jollain tavalla niin kuin eriytyy. Että meillä tulee olemaan tavallaan niin kuin 2 kerrosta verkkopalveluita. Tulee olemaan se osa, mitä tekoälyt käyttää, ja sitten tulee olemaan se osa, mitä ihmiset käyttää. Ja tämä, että nyt tekoäly selaa nettiä ihmisen kaltaisesti, niin mä ajattelen, että tämä on joku tämmöinen niin kuin välimuoto kuitenkin vielä. Niihin varmasti liittyy tämmöiset niin kuin MCP-tyyppiset protokollat, ja tekoäly kuitenkin hyödyntää paljon enemmän sitä tekstiä ja sitä sisältöä. Ja sitten taas ihmisinä meihin vaikuttaa paljon semmoista asiat kuin värit ja kuvat ja kokemus, mitä sitten taas ne kielimallit ei tulkitse. Niin mä luulen, että mä en haluaisi nähdä semmoista nettiä, missä me päästetään siitä irti ja kaikki on vaan jotain niinku, tietokantaa vaan niinku avattuna sinne niinku, julkiseksi. Et tavallaan mä oon aina tykännyt niistä hienoista kokemuksista ja käyttökokemuksista verkossa, ja mä luulen, että semmoisille tulee edelleen olemaan paikkansa, mutta tarviiko jokaisella liitolla olla niinku jotenkin ihan eeppinen verkkokokemus, niin ei välttämättä. Niillä saattaa olla niinku paljon enemmän sellaista informaatiosisältöä, ja sitä kautta niinku keep it simple. Itse olen ajatellut paljon ton lisäksi niin kuin ääniohjausta, minkä tuommoinen tekoäly niin kuin hyvin niin kuin kattaa. Sit mä itse pohdin sitä, että onkohan ihmisille, niin kuin, että miten ne käyttää mieluiten verkkoa. Että jos sulla on vaikka pankkiasia, että sun pitää maksaa vaikka lähettää sun pojalle 30 €, niin tänä päivänä se menee silleen, että sä avaat sun puhelimen ja avaat appin ja katsot ehkä niin kuin valmiit pohjat ja siirrät sen rahan. Mut helpompaahan se olisi silleen, että sä vaan niin kuin otat sen laitteen käteen ja sanot, että hei, voitko laittaa
pojalle 20 €, kiitos. Mutta toi on paha sanoa, että onko sitten niin kuin, että mahdollistaako tuo tekoäly tuommoiset, niin kuin, nykyäänkin varmaan jo mahdollistaa tietyillä agenteilla, että pystyy noin toimimaan, mutta toi on ollut itselle semmoinen niin kuin mitä on pohtinut paljon tuossa niin kuin käyttökokemuksen osalta, että tuleeko tämmöiset niin kuin visuaaliset ja elämykselliset verkkopalvelut edelleen pitää pintansa. Toki kyllähän edelleen kuunnellaan LP-levyjäkin ja näin että onhan niin kuin, ja internethän on ollut kumminkin nämä verkkopalvelut niin kuin suht samanlaisia silleen, kun ajattelee, niin kuin puhuit aikaisemmin että iPhonein niin kuin aikakaudesta, niin sehän oli iso muutos verkkopalveluissa, kun tuli, että pitikin suunnitella niin kuin myös mobiilikokoon nämä palvelut, ja tämä varmasti niin kuin nyt hakee paikkansa, että miten tämä tämmöinen niin kuin tekoälyjen huomiointi, vai tarviiko niitä ylipäätänsä huomioida, että hoitaako tekoälyt sen niin kuin automaattisesti jollain tapaa? Tuossa puheohjauksessa itseä on se, tai tuollaisessa puhekäyttöliittymässä, niin itseä eniten mietityttää se tavallaan asioiden vertaaminen. Että tollainen, kun se on joku suora call to action, lähetä rahaa, niin se on aika suorasukainen, ja tollaiseen mä uskon, että se toimii hyvinkin, mutta sitten kun se meneekin johonkin, että hei, vertaile näitä 2 matkaa minun puolestani tai näitä tuotteita, niin sitten se menee helposti aika raskaaksi. Ainakin tällä kokemuksella ja tällä nykyisellä tiedolla, mitä mulla on, niin tuntuisi vaikealta, että joku vaan puhuu mulle ne vaihtoehdot ja sitten mun pitää näkemättä pystyy niistä suodattamaan ja valitsemaan paras. Niin. Puheohjauksesta on mun mielestä puhuttu silleen tosi pitkään, niin kuin mitä tulee webiin ja tavallaan tiedon käsittelyyn ja sen hakemiseen. Sehän on varmasti meille niin kuin tässäkin tilanteessa ihmiselle aika luonnollinen media, mutta sitten siihen liittyy aika paljon sellaisia sosiaalisia haasteita myös, että ei kaikki tuolla voi pälättää kielimalleilleen tuolla bussissa tai metrossa ja se on herkästi aika awkward tai kauppakeskuksissa ja muutenkin liikenteessä tai näin edespäin. Mä uskon, että se tulee olemaan tärkeä tapa kommunikoida datan ja informaation kanssa, mutta mä uskon, että edelleen tämmöinen niinku verkkosivumallinen, haluan nähdä sen edessä, niin tulee varmasti pitää pintansa. Et molempia varmasti tullaan näkemään jatkossakin, tai näin mä uskon, ja niinku nettisivun kuolemasta on mun mielestä puhuttu silleen vuosikymmeniä, ja milloin se on ollut joku Facebook-sivut, ja milloin se on ollut niinku mitkäkin niin appit, ja näin edespäin. Mä itse uskon, että kyllä niinku World Wide Webille on niinku tilausta, ja sille on niinku tilausta nyt, ja sille on tilausta jatkossakin, ja ihan silleen selaimella mennään internetsivulle, niin mä luulen, että sellaisen tulee niinku, se tulee niinku edelleen pysymään, ja kyllä mä uskon, että vaikka jos miettii firmoja, niin kyllä niinku nettisivut, vaikka some saattaa tänä päivänä olla se niinku tärkein, miettii vaikka kuluttajabisneksiä, niin monelle jotkut Instagramit tai muut saattaa olla tärkeämpiä kuin se oma saitti, niin kyllä mä edelleen olen sitä mieltä, että sillä omalle saitilla tulee olemaan paikkansa maailmassa. Ja tämä tulee nyt mieheltä, joka on tietysti tehnyt sitä 13 vuotta, mutta en ole enää millään tavalla affiliated niin kuin tämän liiketoiminnan kanssa. Et kyllä mä niin kuin edelleen uskon, että silloin tulevaisuus. Se on kuitenkin se paikka, missä sä et ole niin riippuvainen jostain toisten algoritmeista. Se on paikka, missä ikään kuin lopulta se sun niin kuin kuratoima tieto elää, ja siitä sä voit niin kuin vastata täysin. Toki oot sä silloinkin hakukone ja tekoälyalgoritmien niin kuin varassa, että sinne tulee kävijöitä, mutta kuitenkin sulla on se tavallaan oma tietovarasto siellä. Ja mä uskon, että se tulee edelleen säilymään. Se, että tuleeko nyt, kun puhuttiin vaikka siitä WordPressistä, niin tuleeko WordPress tai tuommoiset samantyyppiset sisällönhallintajärjestelmät säilyy, niin se on mun mielestä tosi mielenkiintoinen kysymys. Et VP:hän on eri datalähteistä varmaan riippuu, mutta niin 40-60% koko internetistä on, tai siis webistä pyörii WordPressin päällä, ja se on kasvanut kuin hullu. Mutta mun mielestä 2 vuotta sitten WordPressin kasvu lakkas. Eli se on kasvanut tasaisesti jostakin vuodesta 2011. Ja 22 sen kasvu lakkas. Muistaakseni myös uusien nettisivujen määrä
sekin tavallaan sen kasvu loppu. Niin. Eli niin kuin nettisivuja ei enää tule hirveästi lisää. Et niin kuin vanhoja poistuu ja uusia tulee, mutta tavallaan että se on niin kuin, me ollaan nyt niin kuin saavutettu ehkä jonkinlainen sellainen lakipiste nyt nettisivujen määrässä. Just. Mutta niitä on silti aika paljon ja ihmiset käy niillä aika paljon ja WordPressikin tulee varmasti pysyä niin kuin markkinajohtajana niin kuin todella pitkään ja tulee kypsyä entistä enemmän niin kuin ja onkin kypsynyt entistä enemmän niin kuin isojen firmojen käytettäväksi alustaksi. Mutta sitten taas jos miettii, mitä sillä tulee tapahtuu, niin mä itse uskon, että niin kuin on nähty jo ikään kuin sellaisilla työkaluilla, millä pystyy, niin kuin page builder-työkaluilla, niin kuin puhtaasti Squarespaceilla ja Wixeillä ja tämmöisillä, ne on syönyt sieltä niin kuin alemmasta päästä sitä niin kuin bisnestä pois. Niin mä uskon, että toi tekoäly tulee niin kuin jatkaa sitä ikään kuin muutosta. Eli enemmän ja enemmän tulee olemaan niin kuin mahdollista kehittää täysin räätälöityjä sivustoja ja verkkopalveluita, varsinkin PK-päässä, niin kuin tosi edullisesti. Ja nyt sä et ole enää välttämättä jonkun valmiin teeman tai templatein tai jonkun tämmöisen niin kuin orja, vaan sä pystyt periaatteessa luomaan tosi monipuolisia kokemuksia tosi halvalla. Mutta tuleeko isot organisaatiot hyppää johonkin vibe-koodattuihin verkkopalveluihin, niin mä en ehkä usko, että sitä tulee tapahtuu, mutta mä uskon, että tullaan odottamaan entistä tehokkaampaa niin kuin toteutusta ja suunnittelua. Ja tavallaan, että se tulee varmasti aiheuttaa hintakilpailua alalla aika paljon. Isommassa päässä on varmaan nyt noista tekoälyalgoritmeista tai kielimalleista puhutaan tämmöisen mustan laatikkona, että kukaan ei oikein tiedä, että mitä dataa se on indeksoinut ja mitä dataa, minne se data menee, ja sitten jos tämmöinen iso enterprise-tason sivu vibe-koodataan jollain Lavabolla tai kursorilla, niin siinä voi tietysti olla kysymyksiä tähän, että miten niitä datoja käsitellään, kerta ne on varmaan vähän liikesalaisuuksia sitten siellä niin kuin ohjelmistopäässä, mutta niin kuin noita on näkynyt jo näitä tämmöisiä niin kuin pienempien firmojen ja yksityishenkilöiden vibe-koodaamia nettisivuja, mistä ei edes niin kuin voisi uskoa, että ne on niin kuin tekoälyn generoimia, että ne on niin makeita. Jep. Ja toi on varmasti se kehitys, mikä se myös varmaan mahdollistaa sen, että nyt niin kuin tulevaisuudessa, niin kuin mikäli näitä ihmiset uskaltaa ottaa sen ekan stepin, että kokeilla vähän näitä tekoälytyökaluja, niin semmoisetkin henkilöt tosiaan, ketkä ei aikaisemmin pystynyt vaikka mainostaa omaa musiikkia tai taidetta tai firman palveluita, niin pystyy helposti sen tekemään näillä työkaluilla. No just oli tuossa mun yksi kaveri, joka on luovalla alalla ja oli pistänyt oman nettisivunsa pystyyn tuossa nyt, oliko se ollut eilen vai toissapäivänä, oli postannut jonnekin linkkiä, niin se sanoi, että tämä oli ensimmäinen hänen saittinsa, minkä se on tehnyt täysin itse. Jep. Sekä designi että se toteutus, ja siitä tuli semmoinen, kun se olisi halunnut, ja nyt se ei vaan tarvinnut koodaria. Ja sitten se kertoi mulle tuossa eilen kahvin yli, että se oli tehnyt nyt ensimmäisen asiakasprojektin niin, että normaalisti se olisi palkannut siihen koodarin tekemään sen toteutuksen. Nyt se teki sen täysin kursorilla. Just. Ja mä itse on niinku, kun sit tavallaan tätä kohtaan on myös kuullut tosi paljon kriittisiä näkökulmia ja tavallaan sitä niinku tekoälyavusteista ohjelmointia tai koodausta tai no-codea tai vibe-koodausta tai miksi sitä nyt haluaa kutsua, niin tavallaan sitä kohtaan aika paljon erilaisia negatiivisia mielipiteitä ja semmoista skeptismiä, niin mä niin kuin näen, että siellä on kuitenkin niin kuin eri tasoja, millä tasolla niin kuin pystyy toimimaan siellä. Et on tavallaan niitä tyyppejä, joku kutsuu tätä toimarikoodaukseksi, että on sitä sellaista niin kuin vibe-koodausta sen niin kuin jotenkin syvimmässä merkityksessä, että joku, jolle ei ole minkäänlaisia teknisiä kykyjä, lähtee käyttämään tällaista työkalua ja luomaan jotain niin kuin nollasta. Ja sitten se luottaa niin kuin täysin siihen, että nyt tämä niin kuin työkalu tekee sen ja tekee tästä hyvän. Ja sitten niin kuin paras, mitä se voi sanoa sille, on silleen, don't be stupid, make this very good. Ja sitten I want it to be secure and reliable. Ja sitten että se sormet ristiin ja toivotaan. Mutta sekin on mun mielestä niin kuin tosi pitkälle pääsee jo sillä. Sä pääset testaamaan sitä sun ideaa. Tai jos sulla on joku parturikampaamo, niin sä voit tehdä sun parturikampaamolle just semmoisen nettisivun, kun sä oot aina niin kuin toivonut. Tosi halvalla. Tai siis jopa niin kuin ihan silleen jonkun startupin alkion, niin sä pystyt silleen saada liikkeelle. Ehkä jopa sikiön. Mutta sitten kun mennään siitä pidemmälle, niin tulee vastaan semmoinen tilanne, että sä otat mukaan siihen jonkun
tai otetaan tämmöinen tilanne, että sulla on joku teknisesti niin kuin kyvykäs tyyppi, mutta se tekee vaikka yksin, ja se tekee jotain sellaista asiaa, mitä se ei ikinä olisi pystynyt aikaisemmin toteuttaa yksin. Niin sitten siitä tulee tämmöinen, ei niin kuin visioija, koodaaja tai toteuttaja, vaan se on enemmän semmoinen niin kuin tarkastaja. Että se antaa sen työkalun tehdä ja tekoälyn tehdä pääosan koodista, mutta se itse lukee sen läpi, tsekkaa, että se toimii ja siellä on, niin kuin, se on järkevästi duunattu ja näin edespäin, mutta suurin osa työstä tulee niin kuin tekoälyltä. Sitten on ehkä semmoinen arkkitehtiprofiili, että se tavallaan niin kuin oikeasti suunnittelee sen, että miten tämä koodataan ja minkälaisia juttuja tänne tehdään ja oikeasti miettii sitä tietokantamallia ja valitsee frameworkit ja osaa kertoa, että mitä pitää koodata millä tavalla, ja silti tekoäly tekee vaikka yli 50% koodaamisesta. Ja sitten on ehkä semmoinen, niin kuin, missä musta tuntuu, että tosi moni vielä on semmoinen, että se tekoäly on semmoinen assari tietyllä tavalla. Että sulla on se koodari, joka tekee suurimman osan työstä, mutta sitten se tekoäly on siinä semmoisen niin kuin avustajana siinä kaverina. Se ehkä hoitaa dokumentointia, kommentointia, kirjoittelee jotain pieniä rimpsuja, mutta sä edelleen pidät niin kuin tiukan kontrollin siitä. Ja se, mikä mun niin kuin ajatus kuitenkin on vaikka tätä alaa kohtaan, tätä niin kuin tekoälykoodaamista kohtaan, on paljon niin kuin skeptisiä mielipiteitä, niin mä jollain tavalla kuitenkin ajattelen, että jos sä et ole missään näistä, jos sä et solahda mihinkään näistä niin kuin kategorioista devaajana tai verkkopalvelujen tuottajana, niin sit sulla on kyllä niin kuin tulevaisuuden kuva ei ole välttämättä pelkästään ruusuna. Kyllä. Aikana mä muistan, että sä oot paljon puhunut siitä, että WordPressillä ja muilla niin saadaan vaihdettua vähän sitä tai muutettua sitä sivuston omistajuutta, että se ei ole koodarilla, vaan se on enemmän viestijällä ja markkinoijalla. Niin onko tämä sitten tietyllä tapaa vähän semmoinen kuperkeikka jossain määrin niin kuin takaisin siihen, että se on tietyllä tapaa koodari, kenellä se vastuu on, mutta se koodari onkin joku tällainen hybridi itsessään, vai? No, kyllä mä ajattelen niin kuin jotakuinkin noin. Kyllä mä oon niin kuin monesti ajatellut niin, että valitettavan paljon niin kuin viestintä- tai markkinointiaiheisista verkkopalveluista on ollut silleen koodareiden käsissä. Se omistajuus on ollut niin kuin devaajalla, ei sillä, joka ikään kuin viestii ja markkinoi. Ja sitä me tietysti tehtiin pitkään. Varmasti tosi moni on niin kuin WordPressille yrittänyt luoda sellaisia työkaluja, että pystyy niin kuin mahdollisimman paljon antaa sille tavallaan käyttäjälle, sille adminille mahdollisimman paljon niin kuin mahdollisuuksia sen sivuston ylläpitoon ja muokkaamiseen. Mutta ikään kuin tämä podcastin nimi Webmaster, ikään kuin se muistuttaa mua ajasta, jolloin verkkopalveluista vastasi monesti joku yksi henkilö. Se oli sen ylläpitäjä, se oli sen kehittäjä, se oli sen suunnittelija, se oli sen sisällön tuottaja, ja se tavallaan hoiti kaiken sen alusta loppuun. Ja sitten tuli tämmöinen niin kuin webin vaihe, missä kaikesta tuli tosi monimutkaista. Meidän piti osata kaiken maailman juttuja niin kuin silleen responsiivisesta, eri laitteilla toimivasta verkosta, missä on kaikki niin kuin hakukoneoptimoinnit ihan mintissä ja tekninen toteutus on sellainen, että se niin kuin saa hyvät lighthouse-koret ja sitten on saavutettavuusasiat, mitkä pitää osata ottaa huomioon ja sitten on GDPR-asiat, mitkä pitää osaa ottaa huomioon ja sitten on niin kuin monimutkaiset devaus-frameworkit ja kaikki muut ja sitten musta tuntuu, että voisiko tässä olla ikään kuin niinku steppi takaisin webmaster-maailmaan tietyllä tavalla, että semmoinen generalisti rooli, joka pystyy jatkossa tekoälyavusteisesti ottaa niinku isomman vastuun siitä koko sivustosta tai siitä verkkopalvelusta ja sen kehityksestä, niin ehkä tuossa on jotain sellaista tiettyä niinku paluuta vanhaan kunnon, jos nyt ei GeoCities-aikaan, niin johonkin niinku aikaan, milloin asiat oli simpler. Niin, ja ehkä toi myös linkittyy siihen, mitä aiemmin puhuttiin tuosta firmojen koosta ja siitä, että kuinka paljon työntekijöitä tarvitaan mahdollisesti tulevaisuudessa niin kuin edes yhtiön sisään, niin ehkä se korreloi vähän sit myös tämän ajatuksen kanssa, että jos firmassa tulee enää olemaan töissä se 10 henkeä, niin ei sitä verkkopalveluakaan, verkkosivua välttämättä sit kehitä se 10 henkilöä, vaan sitten se on nimenomaan tämmöinen yksi webmaster. Sehän se mun niinku aivot täräytti silloin keväällä, kun mä rupesin noita niinku no-code-työkaluja käyttämään. Että tavallaan se ajatus, että mä pystyin luomaan jotain, mikä olisi ehkä voinut maksaa 80 tonnia tai 100 tonnia. Oliko se niin laadukas?
Ei se varmaan oikeasti ollut. Ja oliko siellä jotain ongelmia, mitä mä en pystynyt ratkoa? Voi olla, että siellä oli jotain sellaisiakin. Mutta tavallaan mä pääsin kuitenkin tosi pitkälle. Ja sitten jos mä mietin, että mä tein sen niin kuin 3-4 päivässä, muun muassa jossakin leffateatterissa kännykkää näpyttää Lilo ja Stitchiä katsellessani, niin mä kuitenkin ajattelen, että se tulee niin kuin todella paljon tehostamaan sitä prosessia joka tapauksessa. Ja mun ehkä semmoinen pet peeve tälleen nyt työelämän vähän ulkopuolisena on, kun mä näen todella monen puhuvan siitä, että tekoäly tehostaa ihan sairaasti todella monia työtehtäviä. Ja samaan aikaan mä en kuule kenenkään sanovan, että se tulee muuten korvaamaan mun duunin. Jep. Eli niin kuin kaikki sanoo, että no niin, että okei, että tekoäly ei korvaa markkinoijaa. Tekoälyä käyttävä markkinoija korvaa sen markkinoijan, joka ei käytä tekoälyä. Okei, hyvä pointti. Mun mielestä tähän on built-in kuitenkin semmoinen ajatus, että hei, jos sä opettelet tekoälyä, niin you're good. Mutta jos me voidaan tehostaa sitä nyt joidenkin mielestä vaikka 10-kertaisesti, joidenkin mielestä vaikka 5-kertaisesti, joidenkin mielestä 2-kertaisesti ja joidenkin mielestä vaikka vaan 15%, niin mun päässä se tarkoittaa kuitenkin sitä, että jotain 15 ja 1000% välissä niin on se tehostusmäärä. Ja se tuskin niitä hommia tulee olemaan niin paljon enempää, mikä meinaa, että vaikka nyt kaikki meidän markkinoijat opettelisivat sitä tekoälyä, niin tekemistä ei riitä kaikille. Sama devaajilla, sama vaikka, nyt yksi mun LinkedIn-postaus, joka mulla iski tuossa vastaan, oli semmoinen, missä sanottiin, että tekoälyn aikakaudella sisällön tuottajia tarvitaan enemmän kuin koskaan. Ja sitten mä mietin vaan, oli pakko jotain vastata siihen, mutta mä vaan mietin, että nyt on niinku, pää on syvällä hiekassa, että auttaisiko, jos sen työntäisi vielä syvemmälle. Koska mun mielestä sisällön tuotanto on kuitenkin nyt niinku ensimmäisiä, olisi sit laadukas tai ei, niin se on kuitenkin nyt niitä ensimmäisiä juttuja, mitä nämä kielimallit voi korjata. Ja sitten tässä on niinku 2 todellisuutta, kun tuntuu, että kukaan asiantuntija ei hyväksy sitä, että se tulee vaikuttaa tähän mun asiantuntijarooliin, mutta se tulee varmaan vaikuttaa moneen muuhun. Niin siinä on niinku 2 vaihtoehtoa. Joko se on niin, että ne muutokset tulee olemaan tosi paljon niinku isompia ja raadollisempia ja rajumpia kuin mitä me halutaan uskoa, halutaan ajatella. Tai sitten toinen vaihtoehto on se, että sitten kun me päästään sinne asiantuntijatasolle, niin ihmiset todellisesti ymmärtää, että ei tämän tekoälyn kyvykkyydet ole riittäviä lopulta sitten sen niin kuin todellisen työn tekemiseen. Mä ajattelen, että se todellisuus on varmaan ehkä osin jossain näiden välissä, mutta mä ajattelen, että monessa paikassa se on kuitenkin enemmän sitä, että ei haluta kohdata sitä todellisuutta. Tai jos me ei olla siellä vielä, niin näihin upotetaan niin paljon rahaa, siis silleen miljardeja ja triljoonia, että me tullaan kuitenkin kohta olemaan siellä. Että iPhonein ensimmäinen versio tai ensimmäinen älypuhelin, mitä me nähtiin, niin ei se välttämättä mullistanut vielä maailmaa. Ei se Nokia E85 niin kuin vielä saanut mulle mitään oloja aikaiseksi. Mutta sitten kun iPhone 14 Pro tulee käteen, tai 16, mikä se on, 17, missä ne nyt pyörii tässä vaiheessa, niin onhan se niinku ihan älyttömästi kovempi laite kuin mitä se oli se joku Nokia E85. Ja mä uskon, että me ollaan kuitenkin tosi monessa tekoälyratkaisussa, niin me ollaan vasta siinä niinku ykkösgeneraatiossa, maksimissaan niinku kakkosgeneraatiossa. Niin mitä se on vaikka 5 vuoden päästä? Niin, sitähän on paljon keskusteltu, että koska me nähdään se niin kuin kielimallien se päätyseinä, että mihin asti se pystyy kehittyä. Että mulla oli semmoinen, mä kokeilin jossain vaiheessa niin kuin mun mielestä alkuvuodesta semmoista, että mä syötin jonkun tämmöisen julkisen kilpailutuksen ratkaisukuvauksen ChatGPT, pyysin sitä tekemään jotain bullet-listoja niistä, niin ei se niin kuin pystynyt kahlaa edes sitä 100-sivuista PDF:ää, kun taas sitten niin kuin, nyt niin kuin viime viikolla niin se pystyy, että se on kehittynyt, mutta missäköhän vaiheessa niin kuin se tulee sitten se pääty vastaan, että okei, että nyt näillä mikrosiruilla niin tämä on nähty tämä kehitys, että sitä varmaan kaikki odottaa, että kertaa siinä vaiheessa kun se nähdään, niin pystytään varmaan niitä jotain niin kuin nähdä, että miten paljon se niin kuin vaikuttaa eri teollisuuden aloihin. Mehän ei olla sivuttu niin kuin luovaa alaa ollenkaan,
runoja ja biisejä ja kaikkea elokuvia ja muuta, mikä niin kuin on hyvin tämmöistä inhimillistä, mutta mitä tämä replikoi erinomaisesti tämä tekoäly ja niin kuin siihen ei varmaan tänään tarvitse lähteä, mutta tosiaan se vähän niin kuin sen kasvun rajat, niin olisi jotenkin itse kiva nähdä, että koska se oikein tulee vastaan. Että. Jep. Mun mielestä tuleeko? Niin, tuleeko, missä kohtaa? Jossain se varmaan tulee. Loppuuko meiltä niinku vaan silleen laskentakapasiteetti vaan. Mut mun mielestä yksi hyvä esimerkki aina, mihin mä palaan, on se Will Smith eating pasta, jos on tullut vastaan klassinen video, mikä on, olisiko se ollut jostain 2 vuoden takaa. Varmaan mä sanoisin, että kauempaa. Voi olla 2,5-3 vuotta, mutta siis sehän on, olisiko ollut 2,5 vuotta. Okay. Mä muistelen näin. Kattelin sitä just vähän aika sitten, joka on mun mielestä semmoinen hyvä benchmarkki tietyllä tavalla, että nyt kun katsoo niitä uusimpia videotuotoksia, niin nämä on käsittämättömän paljon parempia. Edelleen niistä näkee, että ne on tekoälyllä tehty, ja kyllä mulle tulee ainakin semmoinen vastenmielinen reaktio, jos mä huomaan, että joku mainostelkkarissa on selvästi AI:lla tehty, niin kyllä mulla tulee aina vähän semmoinen, että en mä oikein ehkä nyt niinku tykkää tästä. Et en tiedä, onko se nyt niinku parasta brändimielikuvaa tällä hetkellä, että TV-mainos on tehty sitten tekoälyllä, mutta kyllä se on hyvin mielenkiintoista. Mutta silti samaan aikaan mä uskon, että jos nyt loppuisi se kehitys, mitä tuskin tulee tapahtua, koska siellä on se rahamäärä on niin loputon. Jos nyt loppuisi se kehitys, niin mä väitän, että meillä on niinku 15 vuodeksi sovellettavaa pelkästään näillä teknologioilla, mitä meillä on nyt käytössä. Kyllä. Just näin. Ja toi on niin kuin jotenkin tekoälyyn tai keinoälyyn ja etenkin siihen artificial intelligence, niin tavallaan siihen on jotenkin sisäänkirjoitettu vähän se semmoinen niin kuin keinoäly. Vähän niin kuin miettii jotain ruokia, että ottaako sitä niin kuin, mihin on lisätty jotain lisättyä mukabanaanin makua vai sitä aitoa banaanin makua, niin kyllähän siihen on jollain tapaa sisään kirjoitettu tämä. Mutta yksi, mikä meillä alkaa pikkuhiljaa käymään aika vähin, mutta yksi semmoinen kulma, mikä mua vielä tässä nopeasti kiinnostaisi käydä läpi, on se, että sä oot aikanaan puhunut paitsi just siitä tunnepuolesta johtamisessa ja tästä, niin sitten myös siitä, että se johtajapositio on helposti vähän semmoinen yksinäinen paikka, että siinä ei välttämättä ole semmoista kaveria, kumppania mukana, niin miten sä näet, että tekoäly vaikuttaa sitten tähän puoleen? Että jos firmat pienenee ja tekoäly tietyllä tapaa pienentää näitä firmoja ja tulee ehkä jopa niitä tietyllä tapaa yhden henkilön firmoja enempi, niin tekeekö se vielä yksinäisempää siitä johtamisesta? Siis samalla kun mä sanoin, että Silicon Valleyssä ne kisailee siitä, että kuka saa oikein sen hetken, kun tulee ensimmäinen one person unicorn, niin se ei ole niinku millään tavalla mun unelma. Et en mä sellaista haluaisi saada aikaiseksi. Et kyllä mun mielestä niinku ihmisyyteen ja tähän niinku meidän täällä olemiseen liittyy tosi vahvasti semmoinen yhdessä tekeminen ja yhdessä joidenkin asioiden eteen, tai niinku, oikeastaan asioiden eteen ponnistelu ja johonkin tavoitteeseen pyrkiminen. Niin sinänsä niinku, mä toivon, että tämä ei mene siksi, että sellaiseksi, että kaikki tekee nyt sit yksin jotain hommaa, mutta se on semmoinen niinku kehityssuunta, minkä olen itse havainnut. Joo. Tietysti sulla on, mäkin monesti sanon nykyään vaimolle, kun mä on jotain asiaa pohtinut, mä juttelin tosi yhdelle mun hyvälle ystävälle tästä asiasta, tai siis ChatGPTlle, mutta ehkä se liittyy myös tähän Keski-Uudellamaalla asumiseen, työttömänä olemiseen, niin niitä keskustelukumppaneita ei ole aina arjessa niin monta, mutta et kyllä mä uskon, että sieltä saa jo niin kuin aika paljon apua, mutta eihän se ole semmoista inhimillistä kohtaamista sit kuitenkaan. Ja toisaalta sitten taas, jos miettii, että aika monelle kuitenkin työn tekeminen on aika mielekästä sellaisissa suht pienissä niin kuin organisaatioissa ja yhteisöissä. Toki kyllä. Ihmisiä on laidasta laitaan, mutta mä sanoisin, että ainakin oman kuplan sisällä niin tosi moni tykkää eniten pyrkii jonkun tavoitteen eteen niin kuin pienemmällä tiimillä, niin siinähän on mun mielestä niin kuin jotain ihan siistiä, että kyllä jollain tavalla mä tykkäsin olla toimari enemmän kuitenkin siinä 10-15 hengen porukassa, koska silloin ne niin kuin kaikki tunsi mut tyyppinä ja ymmärsi, että mä oon ihminen. Että tavallaan sit jos vertaa siihen, että kun ollaan 75 henkeä, niin aika moni on tullut sisään silleen, että ei ole koskaan jutellut mulle ja sitä on vaan joku niinku
joku toteemi siellä jossakin toimiston keskellä, joka ei oikein tee mitään, niin, niin siinä niin se suhde muodostuu aika erilaiseksi. Mutta en tiedä, edelleen niin palaan siihen, että mä toivon, että se tehostaminen sit lopulta tapahtuu, jos ja kun se kuitenkin tapahtuu, niin mä toivon, että se tapahtuu semmoisissa paikoissa, missä me ei tällä hetkellä hyödyntä meidän ihmisyyttä ja inhimillisyyttä ja niitä tunteita ja tulee niitä kohtaamisia. Että tavallaan mä toivon, että me opitaan syrjäyttämään huttu, semmoinen niin kuin turha ja semmoinen tauhka ja semmoista asiat, mitkä ei ole inhimillisiä tai täyttymyksellisiä, ja sitten me pystyttäisiin saamaan työelämään enemmän niitä merkityksellisiä kohtaamisia, toivottavasti. Ja pystyttäisiin, nyt jos miettii, että aika moni saa aika paljon niin kuin merkitystä elämäänsä työn kautta, mutta sitten samalla kokee jonkinlaista merkityksettömyyttä, kun duuni on joku niin kuin frontend-devaajan assistentin juoksupoika, niin sitten, että ikään kuin jos se jatkossa olisikin joku, missä on paljon enemmän inhimillisyyttä mukana ja inhimillisiä kohtaamisia ja sä pystyisit olla niin kuin lähempänä sellaisia ikiaikaisia tarpeita, mitä meillä on ollut. Niin kuin esimerkiksi ruoantuotanto. Meillä on ruoantuotannossa haasteita Suomessa. Tai ympäri maailmaa. Meillä on haasteita vaikka terveydenhuollossa ja lastenhoidossa ja vanhustenhoidossa. Ja miljoonassa muussa tosi tärkeässä hommassa, mistä varmaan tosi moni saisi merkitystä. Mutta me ei olla jotenkin osattu arvostaa niitä yhteiskuntana tarpeeksi, niitä ammatteja. Niin mä toivon, että tämä tulee johtaa siihen, että me vähemmän kirjoitetaan, niin kuin optimoidaan ihmisten käsin jotakin hashtageja TikTokiin ja enemmän niin kuin kohdataan toisiamme ja pidetään toisistamme huolta. Ainakin näin mä haluaisin itse toivoa ja uskoa. Musta tämähän on aika hyvä alkaa lopettelemaan, että haluatko sä, missä sua voi nähdä lähitulevaisuudessa tai kuulla tai seurata, jos tässä joku kuuntelija niin haluaa kuulla lisää sun ajatuksia, niin onko jotain tämmöistä foorumia, missä sun voi tutustua? Mä pahoitan ihmisten mieliä LinkedInissä. No ei. Siellä on varmaan nyt viime aikoina yrittänyt vähän alkaa aktivoitua. Eli Julius Haukkasalo nimellä löytää sieltä. Ja muuten niin Hyvinkäällä omalla kasvimaalla ja lapsia kaitsemassa, niin sieltä voi löytää myös kesäkurpitsojen keskeltä. No niin, pitää tulla hihasta repimään siis toisin sanoen. Niin ja katsotaan, eiköhän tuolla joku kuulija nyt nimenomaan napannut kiinni siitä, että täällä on tämmöinen toimariehdokas vapaalla jalalla. Pian on sitten jotkut muut väylät. Mä pidin niin vahvan mainospuheen siitä, että mä haluan tommoseen pestiin. Jep. Hei, kiitos paljon, kiitos kuuntelijoille ja kohti seuraavaa Webmasteria. Hei, kiitos teille. Yes. Oli kiva olla täällä. Kiitos.